Oho. Hyvää huomenta arvoisat katsojat ja mukavaa torstaita. Katsotaan tuolta vielä toi äänien kuuluvuus, niin pääsemme siitä sitten eteenpäin. Tässä vähän kahvia tässä ensin. Katos, 5 yläpeukkua ennen kuin lähetys on edes alkanut. Tämähän on hyvin, kiitos arvoisat katsojat. Toi on kyllä hyvä määrä. 5 yläpeukkua ennen kuin lähetys ei alkaa. Mutta joo, pieni hetki, mun täytyy tarkistaa nuo äänet taas. Mistä mä saan ne kohdilleen? Noin, kokeillaan tosta. Äänet toimii loistavasti. Hyvä näin, hyvä näin. Ja hyvää huomenta vaan, ja kahvia juodaan tässä toista kuppia. Joo, mulla alkoi 9 minuuttia etuajasta, mutta ei nyt ihan 9 minuuttia. Ehkä se on nyt enää kutistunut 7 minuuttia. Tässä kesti tää aueta tää lähetys, niin sen verran. Joo, tässä on hereillä oltu jo kyllä tunnin verran, että tein tässä vähän kaikennäköistä muuta projektia näin aamusta, mutta tästä sitten mennään kohti päivää. Mikäs tuolla on 2 plussamerkkiin laitettu? Mikähän toi on? Tavoite, aloita, luo kysely. Joo, minkä takia tuolla on tämmöinen sininen plusmerkki? No, jos se on siellä tarpeen. Mikäs on tämän päivän teema sitten? Mä en oikein vielä tiedä. Mulla oli tuossa jotain ajatuksia, mutta ne on käynyt karko. Tuli nukuttua niin hyvin, että mä menin tuossa jo 10.30 nukkumaan ja heräsin tuossa 6 aikaa. Eli aika hyvä työynet oli nyt. Ei tarvinnut edes vessassa käydä yöllä. Että sekin vielä. Yleensä mä kittaan niin paljon kahvia, että joutuu yölläkin käymään. Tai illalla tulee juotua jotain vissyä tai muuta, niin joutuu käydä sitten yöllä. Mutta nyt ei tarvinnut sitäkään tehdä. Reippaa työunit. Ei se kyllä lärvässä näy, mutta no ehkä nuo silmät ei ole enää niin turboksissa, onko ne? No niin tietysti kun aamulla just herännyt, niin kuitenkin. No, eipä sillä väliä. Käymme tänään vähän päivän aiheita läpi ja Nythän Pirkanmaalla tänään alkaa koulut. Olkaapa varovaisia siellä liikenteessä. Että tänään alkaa Pirkanmaalla monessa kunnassa koulut. Muualla viikkoa myöhemmin. Mikähän tossakin muuten on, että onko pirkanmaalaiset kovempi päisiä, kun ne kestää kauemmin tai vähemmän aikaa tämä kesäloma, en tiedä. Eli periaatteessa lapset laitetaan aivopesulaitokseen, mitä koulu hyvin pitkälle on tietysti. Ja kai sen kuuluu yhteiskunnassa ollakin. Miettikääpä yhteiskuntaa, missä jos uskontoa eikä olisi koululaitosta, niin mitenhän nämä ihmiset siitä, millainen tämä yhteiskunta sitten olisi. Huomenta vaan, Katja. Mitäs Katja olet mieltä, jos ei olisi koululaitosta eikä uskontoja eikä tämmöisiä ollenkaan, niin kyllähän me oltaisiin täys apinalauma. Ollaan me toki nytkin, mutta sitten vielä pahemmassa mittakaavassa. Kyllä tässä vähän aika kestää. Katsotaan, että oltaisiin tosiaan samoja kuin noissa kehitysmaissa, mutta onhan siellä uskonnot niissä kehitysmaissa kuitenkin, että ei se ihan niinkään. Jos ei olisi näistä uskontoja eikä koululaitosta. Niin.
Mä katsoin nyt tuossa aamulla uutinen, Katja, että persut on nostanut kannatustaan. Mutta mä en nyt tiedä sitten, kannattaako vielä lippua vetää salkoon, koska siinä on vähän se ongelma nyt, jos SDP on suosituin puolue, niin yhteiseen hallitukseen ei varmaan sovi SDP ja persut, epäilen näin. Mä luulen, että persut vois mennä, mutta SDP ei kyllä suostu persojen kanssa samaan hallitukseen. No huomenta vaan, erittäin hyvin sanottu. Ootko saanut nukuttua? Etkä ei ole miettinyt vaan potkupallosarjaa yön aikana. Kato, niin on nosto. Niin, mutta Katja, se on sitten se hallitusyhteistyö, iso kompastuskivi, että sekään ei auta. Koska niin iso äänivyöry ei tule, että saisi eniten ääniä. Mä epäilen kyllä näin. Ai oot saanut nukuttua, no hyvä. Sehän on hieno juttu. Onko uni-ihmisen parasta aikaa? Kiitos vaan yläpeukusta. Katoin tässä, aloitin lähetystä, niin oli 5 yläpeukkua ennen kuin lähetys alkoikin. Se on mun mielestä aika hyvin kyllä. Ja tässä YouTubessa on semmoinen ongelma, että nyt heinäkuussa ja vielä elokuussakin niin YouTube ei oikein suosittele videoita, että kaikilla tubettajilla on vähän hiljasta YouTubessa, mutta se on joka vuosi sama. Kesällä ja sitten se talveen kohti nousee ja varmaan ennen joulun aikoihin huipussaan ja sitten keväällä on joskus helmikuussa, mutta sitten se alkaa taas putoamaan. Katja nostaa edelleen vaaleihin mennessä kokoomusperseilyt, niin persuista tulee toiseksi suuri ja sitten demareilla ongelma. Niin, mutta onhan se Katja vähän persuillakin ongelma, jos saadaan paljon kannatusta eikä päästä hallitukseen, niin onhan siinä ongelma. Se, tietynlainen ongelma se on sekin. Mutta SDP:llä voi olla vaikeita sitten, mutta toisaalta kun SDP on vasemmisto, niin saahan ne siihen vihreät ja noin mukaan. Ruotsalainen kansanpuolue menee joka paikkaan, mihin vaan pääsee. Huomenta vaan kanava. Miten siellä on kesäaamu lähtenyt käyntiin? Joo, kesä on pitkällä. Kyllähän elokuu vielä hyvää aikaa on. Mä tykkään oikeastaan nyt ilmasta, vaikka olen tämmöinen aurinkofriikki, niin kyllä mä tykkään tästäkin ilmasta. Ai kahvia menee siellä. Katja, demarit ei saa muodostettu hallitusta, ei tule tarpeeksi, vaikka hallitus kaikki pienet mukaan. Niin. Mutta eihän mitä se tarkoittaa sitten, jos se SDP saa hallitusta, niin sitkö persut jatkaa kokoomuksen kanssa köyhien kyykyttämistä? Sitäkö tässä nyt haetaan? Hahmoset, että onneksi elokuu on vielä kesäkuukausi sentään, ei ole valmis vielä syksyyn. Se on totta, Hahmo, ja omalla tavallaan niin mun mielestä elokuu on kesän parasta aikaa, vaikka olen, kuten sanot, mä olen aurinkofriikki, tykkään olla auringossa. Elokuussa sitä on aina vähemmän, mutta elokuu on muulla tapaa, niin se on hieno kuukausi. Suhkot siedettävät ilmat, on lämmintä, vähän tulee vettä, elokuun pehmeät yöt ja niin edespäin, niin omalla tavallaan se on hieno. Ja Mutta kyllä mä sanoisin tästä Suomen kesästä, vaikka tämä on kaunista, mä oon nyt paljon ajellut ja tehnyt videoitakin. Pohjanmaa-kanavalla tänä aamunakin tuli video. Mentiinkö siinä nyt Vimpelistä? Eiku hetkinen, missä siinä mentiin nyt? No jossain, Vimpeliin tarvittiin mennä. Niin kuitenkin, niin, niin kyllä tuo Suomen kesä, kun on noita allergiaa aiheuttavia kasveja, niin kyllä se Espanjassa on erilaista, että Espanjan lämpimä, kun menee, niin siellä ei nokka vuoda ja tasainen lämpö, suhkot tasainen. Eli kyllä tässä hirveä hinku taas on syksyllä lähtee Espanja. Se vaan on. Omalla tavalla siellä pystyy nauttimaan paremmin tästä lämmöstä, kun ei nokka vuoda eikä nurmikko pölisi. Sitten laitetaan tosiaan toiseksi suurin puolet tunnustelee hallitus. Niin, sitten jatkaa persut ja kokoomus ja köyhiä kyykytetään taas. Kyllähän köyhillä vielä on rahaa, kun kaupoissa on rynnäkköjä, että vielä on otettavaa.
Katja sanoi, että joo, sen takia mä tykkään lomaa tässä elokuussa. Joo, se on periaatteessa kyllä hyvä aikaan. Hyvä aikaan toi elokuu. Mä mietin itse, kun oli töissä, niin se oli niin hirveä hinku aina sinne kesälomalle ensimmäisten joukossa. Että se riittyy tähän auringon saamiseen. Kyllä heinäkuussa parhaat auringot melkein on. Se liittyy siihen, että aina heinäkuussa oli hirveä hinku lomalla. Käytännössä olisi pitänyt se heinäkuussa innitellä ja sitten elokuussa ottaa. Mutta nämä on näitä. Katja ei ole niin auringonottaja ilmeisesti, niin sille käy elokuu hyvin kesälomakuukauden. En ole nyt ottanut allergialääkkeitä. Pitäisi kyllä ottaa, mutta en ole nyt ottanut. Mä oon niin huono ottaa noita mitään lääkkeitä. En edes näitä vitamiinipillereitä. Mä oon niin huono vaan ottamaan. Se ei siitä muutu. Mä oon aina ollut huono. Et mulla ei oikein toi lääkitykset ei ole mun juttu. Mä oon semmoinen luomuäijä niin sanotusti. En mä tarvitse mitään lääkityksiä. Allergialääke otin tuossa kun ajoin pakosta, mutta en mä sitä muuten kyllä. Mä en ota, jos se ei ole pakko. Tämmöistä se on. Ei sille voi mitään. Vuosia on menty näin ja samalla lailla mennään. Vuosikymmeniä. Mä oon vähän sitä mieltä, että ihmisen pidä ylimääräistä ainetta kehonsa työntää. Ja nyt kun huomasimme esimerkiksi tämän karrageenin, mikä oli tässä kahvijuomassa, ja tuossa käytiin läpi noita muutakin tuotteita, niin mikäs tuossa nyt lensi roskiin joku, missä oli karrageeni. Se oli tuo proteiinijuoma. Eli tuossa oli kaapissa varuilla oli yksi proteiinijuoma, ja siinäkin olevan karrageeni, se meni suoraan roskiin. Eli siinä hävittiin se. Moni olisi varmaan juonut sen, että ainahan sitä yhden voi juoda, mutta mä oon vähän silleen tiukka piponen, jos mä huomaan, että karrageeni on joka paikassa, niin mä heitän suoraan roskiin, jos mä oon erehtynyt ostamaan. Näin se vaan on. Mieluummin ilman kuin ilman, vai mitä? Katja, niin se sahtii tuossa viime vuonna, ettei lääkärikään sua saa, kun vaimon pakottavan. Onneksi ehkä nyt huono. Se on kyllä totta, joo. Ei mua oikein siinä. Siis kun mä kävin tuossa, minkähän takia mä nyt kävin lääkärissä silloin yksi kerta. Tästä on kyllä monta vuotta aikaa. Niin lääkäri sanoi mulle, että sun tietoja ei löydy tää järjestelmistä. Niin se periaatteessa epäili, että mä en ole oikein henkilö edes. Mä sanoin kyllä silleen, että en mä ole käynyt lääkärissä, niin ei siellä oikein mun tietoja voi mistään löytyä. Eli lääkäri on ihmeessä, kun on tämän ikäinen eikä löydy mitään sairaushistoriaa. Että se on poikkeuksellista ilmeisesti. Et yleensä se alkaa siinä 4-50-vuotiaana aletaan jo käymään, haetaan kaikennäköistä lääkitystä ja muuta, mutta mulla kun ei semmoista ole, niin ei löydy oikein historiaa tuolta. Mutta olen kuitenkin käynyt noin verikokeet ottamassa. Nyt kävin viime syksynä, jos en ihan väärin muistan. Ja meillähän on terveydenhuollossa, että jos sä olet terve, etkä sulla on mitään sairauksia, niin vaikea on saada edes näitä verikokeita. Että se on pantu semmoisen hoitaja ei ymmärrä sitä, että sä haluat verikokeet sen takia, että sä haluat tarkkailla terveydentilaasi. Eli ennakkoon ei voi itseensä niin kuin tarkkailla ja katsoa, mitä syö ja mitä juo, vaan aina pitää olla pää kainalossa ennen kuin pääsee kokeisiin. Ja tämä on meidän koko terveydenhuollon suuri virhe. Ei voida puhua edes terveydenhuollosta, voidaan puhua sairaudenhuollosta, koska mitään ennakkoon et voi hoitaa tulevia sairauksia tai välttää. Sun täytyy olla ne päällä, että sä saat niin kuin esimerkiksi verikokeet. Niin se on aika mun mielestä perversi ajatus. Eli jos sanotaanko näin, että ihminen ei ole 10 vuoteen käynyt lääkärissä ja miettii, että mitkähän mun veriarvot, ja se sitten pyytää hoitajalta lähetettä veriarvoihin, niin ensimmäinen kysymys, mitä sairauksia sulla on? Siihen sanoo, että ei ole todettuja sairauksia, että mä haluan vain terveydentilaa tarkkailla, niin hyvin vaikea on päästä verikokeisiin. Ja sitten jos pääsee, niin sitten sanotaan, että sitten pitää lääkärin jutulle mennä sen takia. For miksi? Jos katsoo noin verikokeen tulokset ja muut, että ne on kunnossa, niin miksi pitäisi tuhlata terveydenhuollon resursseja sitten lääkärissä käyntiin? Mä en sitä niin kuin naija. Mutta joo, Suomessahan on pakko semmoinen, että meillä pitää kaikille saada lääkitys, että lääketehtaat saa rahaa ja niin edespäin. Niin niin
Joo, mun mielestä pitäisi olla, niin kun, että puhutaan niin kun tosiaan terveydenhoidosta, niin silloin kun on ihminen terve, niin silloin hoidetaan, että terveys säilyy, eikä vaan odoteta niin kauan, että joku sairaus on ja sitten ruvetaan hoitelemaan, jos hoidetaan. Eli se hoitaminenkin on vähän kyseenalaista. Katja sanoi, että mutta se on mielenkiintoista, jos työterveyden kautta käy ja siellä vaihdetaan firmaa, niin vanha firma poistaa kaikki datat. Joo, se on varmaan se, ettei tiedot mene maailmalle. Nythän oli joku tämmöinen skuuttivuokrausfirma, niin tiedot oli levinnyt nettiin, eli näin se vaan on. En muista mikä, joku skuutteja vuokraama firma, niin oli tiedot levinnyt nettiin, että tämähän se on. Katsotaan, huomasi, kun terveystalo on vaihtunut meidän, niin piti kertoa, mitä reseptejä piti uusia, kun ei enää mitään historiaa. No ei Katjalla mitään reseptejä ole vielä. Nuori ihminen, ei kai sulla mitään sairauksia vielä ole päällä. Mutta onhan se tietysti hyvä terveydenhuollossa, jos on reseptejä, ne pystyy puhelimetsi uusiin, tai siis netin kautta uusiin. Katjahan on sen allergialääke, niin Telfasti. Käytätkö se Telfasti? Sehän on ehdottomasti paras, se ei väsytä ja niin edespäin. Mutta euron kappale, mitkä periaatteessa maksaa tuo allergialääke, niin sen takia Katja mä en tänä aamuna ottanut, kun mä nyt välttämättä tarvin, niin euro kuitenkin. Se on aina pois sitten päivä läskisoosiannoksesta. Pitää yksi läskikipale jättää pois sitten. Että siltä pohjalta. Joo. Se on kyllä nyt, niin kuin mä tuossa videollakin katsoin, kun mä sain tuon allergiakohtaan, piti silmät pestä, se oli toi Evijärvi, Lappajärvi välinen osuus, niin siinä oli siis niitetty tieltä puolet, ja puolet oli vielä niittämättä. En tiedä, niittääkö ne kaikkea, vai oliko se säästötoimenpide sitten, mutta onhan noit nyt pujoja ihan älyttömästi. Eli 90-luvulla oli se pujon repimiskampanjat Suomessa, mutta niitä ei enää ole ja se kyllä näkyy. Ja ei se ole nyt vaikuttanut silleen mihinkään. Mä muistan silloin, kun niitä pujoja revittiin, piti olla hanskat kädessä ja ne piti juuri ne repiä ne pujot pois, ettei ne kasva, mutta ei se ole kyllä vaikuttanut meidän pujomääriin täällä Suomessa. Eli pujoa edelleen aika paljon. Kate sanoo, että se Richin Radioplan 100 kappaletta maksaa 8,20. Joo. Hei, muistakaapa yläpeukut. Nyt on melkein ennätys tulee näin nopeasti, kun 5 yläpeukkua oli ennen kuin lähetys alkoi, ja nyt on 8. Ja 2 puuttuisi, niin olisi 10 ennen kuin on 20 minuuttia mennyt lähetys. Se olisi aika kova. Nyt on 9, yhtä puuttuu enää. Ai että. Se on hyvä määrä, kun lähetys alkaa, niin tulee yläpeukkuja. Se voi olla, että ihmisillä on tylsää, niin ne jaksaa sitten runnarin mölinöitäkin katsoa. Se voi olla näinkin. En tiedä. Nyt tuli 10. Kiitos, arvoisa katsoja. Kato, resepti on paljon halvempaa, joten kannattaa sunkin pyytää. En mä jaksa mennä lääkäriin, Katja. Mä haen silloin, kun tulee tilanne, niin haen apteekista, niin kyllä sen 10 kestää silloin. Mitä mä tuolla 100 kappaleella teen, ne ehtii homehtua ennen kuin mä käytän niitä. Se Katja, että mä en pahemmin syö mitään lääkityksiä ja pillereitä, se ei ole mikään vitsi, se on ihan niin kuin oikeasti totta. Naisethan on hirveän innokkaita syömään kaiken näköistä pilleriä, että mun mielestä tuo lääketeollisuus ja lisäravinteet, ne on lähinnä naisille tehty. Että naisethan ottaa kaiken näköiseen. Ottavat jotain sinkkiä, ettei kali rupea paistamaan ja kaikkea muuta. Vaihdevuosiin syödään pillereitä ja kaikkeen mahdolliseen. Naiset on hyvin valmiita syömään noita lääkkeitä. Eli naisilla on varmaan silloin, kun ne odottaa lasta tai muuta, niin sitten ei paljon, silloin vältetään lääkkeitä ja sitten sen jälkeen syödään kaikki mahdollinen ja vitamiinit. Ja
Periaatteessa tuo vitamiinien syöminenkin on semmoinen kaksipiippunen juttu. Se on vähän kaksipiippunen juttu toi vitamiinien syönti, kun normiruuassa saa kaikki vitamiinit, mitä tarvii melkeinpä. Jos ei ole mitään sairautta tai muuta, niin lisävitamiini on turhaa. Turhaa. Mä katsoin muuten noita lisäainejuttuja tuolta netistä ja kun on pulhetta ollut tästä karrageenista ja monesta muusta, niin lähes kaikki lisäaineet, mitä käytetään, aiheuttaa jossain määrin allergiaa jossain tilanteessa, että mikään ei ole turvallinen lisäaine. Katja sanoi, että meillä se kuluu, mieskin syö ja koirille pitää vähän antaa. No siellähän se johtuu siitä, että sä pakotat se ukko syömään. Katja kaulimen kanssa keittiössä. No niin ukko, onko tänään ottanut vitamiineja? Katja sanoi, että D-vitamiini hyvä syödä talvella. Se on paskapuhetta, Katja. Mä oon kohta 70 enkä ole syönyt D-vitamiinia. Hyvin on pärjännyt. Ei ole mitään ongelmaa ollut kyllä. Se on näitä lääketeollisuuden juttuja tai lisälavinen valmistajia, että jotenkin välttämätön D-vitamiini, mutta ei sille, sekin on aivan turha. Välillä syö jotain kirjolohta ja muuta tämmöistä. Ja, normiruokavaliossa ei tarvitse mitään D-vitamiinia. Ja jos sitä oikein tarvii, niin sitten lähtee Espanjaan makaamaan viikoksi pariksi. Siinä sitä tuli. No on noita juttuja. Ihminen oikeastaan tarvii, jos on normaali ruokavalio, niin lautasmalli, se 70-luvun lautasmalli, niin ei kyllä tarvitse mitään lisäravinteita. Näin se vaan on. Mutta se on eri juttu sitten, jos puhutaan ammattiurheilijoista, niin siellä sitten tarvitaan. Eli jos puhutaan vaikka joku podari tai miksei yleisurheilijakin, niin se tarvitsee vähän lisävitamiinia, proteiinia ja muuta, koska sen kulutus on niin kova. Mutta eihän tavallinen ihminen, mehän ollaan niin kuin ylilihavia me normi-ihmiset, niin siinä ei kyllä mitään vajetta ole mistään, jos syö vähänkin normaalia kotiruokaa. Mutta sitten on tietysti toinen juttu, jos syö ranskalaisia, mitä näitä nyt on tämmöisiä pikaruokia, niin sittenhän se voi vitamiinin tarve olla. Eli pitää vähän miettiä, että mistä se johtuu se vitamiinin tarve, että onko silloin ruokavaliossa vähän skarppaamista. Tuossa muuten kun tuli puheeksi tämä karrageeni, niin sitten mä YouTubessa katsoin tuosta, niin tämä Heikkilä kertoi täällä lihavuudesta ja ties mistä. Ja aika mielenkiintoisia juttuja sillä oli kyllä. Että lääketeollisuus tekee meistä sairaita tarkoituksella ja niin edespäin. Katja sanoi, että mitäs mieltä näistä laihdutuslääkkeistä? Nythän niitä määrätty jo 6-vuotiaana. Ei voi olla totta. Tota mä en kyllä usko. Nyt ei mene Katja toi kyllä läpi. Mutta mä oon sitä mieltä kyllä, että jos on oikeasti semmoinen tilanne, että painat sen yli 200 kiloa, etkä kykene laihduttaa, niin siinä tilanteessa ne on kyllä ihan ok. Ei ne ainakaan pahenna tilannetta. Mutta jos sanotaan, että on 20 kiloa, 30 kiloa ylimääräistä ylipainoa, niin se täytyy vaan ottaa itseänsä niskasta kiinni ja vähän laihduttaa. Eli se riippuu siitä lihavuuden määrästä. Eli sekin on nyt semmoinen laihdutuslääke, että sitä käyttää semmoiset ihmiset jopa, joilla on 20 kiloa, 10-20 kiloa ylipainoa, ja se on ihan naurettava juttu. Eli mä en niin kuin, se on kyllä ihan naurettava juttu. Tiedän tuossa erään tubettaja, joka en nimeä mainitse, joka käyttää ilmeisesti laihdutusliikettä ja syö sitten ihan mitä sattuu. Eli siellä on linkki, joo. Mä en nyt tässä kyllä katso linkkiä, mutta nyt täytyy uskoa, jos sä linkitit. Mutta onko Iltalehti? Ilta-Sanoma, Katja. Yes. No joo. Mutta ihan sairasta menoahan toi on. No en tiedä sitten, jos on 6-vuotiaalla on erittäin raju ylipaino, niin voiko se sitten vaikuttaa tuossa, en tiedä. Mutta tuntuu kyllä vähän hullulta. Oikotie onneen niin sanotusti, laihdutuslääkkeet. Eikö ne ole jotain diabeteslääkkeitä? Eihän toi nyt voi kovin terveellistä olla kyllä. Eikä olekaan. Miettikää sitä, että jos tuon
kuntoilunkin voisi soittaa netissä vaan, että pelaisi jotain track and fight-peliä ja yleiskunto paranisi itselleen. Se on aika kätevää kyllä käytännössä. Mutta valitettavasti, jos haluaa yleiskuntonsa parantaa, se on lähettävä tuonne ulos ja kuntosalille. Ei siinä auta pirukaan. Mutta tuommoinen laihdutuslääke niin on kyllä... Katsotaan, että 6-vuotiaani niin vanhemmathan syy ylipainoon. Joo, ja joskus voi geenit olla. Meillä on sellaisia ihmisiä, joilla on geenit, että ne lihoo tosi herkästi. Ja jos miettii ihmistä niin kuin lapsenakin, niin onhan se vähän noloa, jos se lihoo yhdestä leivästä saman verran, kun toiset vetää kaikki karkit ja muut naamaansa, niin kyllähän siinä on vaikeaa sitten pidätellä sitä syömishimoa. Eli tämä on vähän, jossain se on geeneissä, mutta se on harvinaista. Ei siinä mitään. Mutta mä en tiedä, joo. Meillähän yhteiskunta perustuu siihen, että kaikille pitäisi saada joku lääkitys. Ja sitten jos et ota mitään lääkityksiä, niin sitten pitäisi vähintään olla mielenterveyslääkitys, kun et ota lääkityksiä. Eli tämä on tämmöinen outo maailma kyllä. Kotkalaisessa lähiössä ravaa turisteja ympäri maailmaa, vaikkei siellä ole edes apteekkia. Turisteja ravaa, vaikkei siellä ole apteekki. Miten tuo apteekki tuohon nyt liittyy? Joku Unescon maailmanperintökohde Aaltovorksi. Tuommoisia kerrostaloja. Meneekö turistit tuommoisia ihmettelee sitten? Sunilan tunnettavuutta. No mä en kyllä auton nokkaa kääntä Sunilan kohdalla, mutta arkkitehtuurista kiinnostuneita turisteja. Palvelun kehittämistä, kun Sunilassa ei ole oikein palveluita, joo. Katja sanoi, että Jenkeistä kun tuli sitä ylipainoiset ohjelmaa, vanhemmat ihmetteli, kun 18-vuotias lapsi painoi 300 kiloa eikä voinut liikkua, niin kukaan sille maksoi ne kauheat määrän kotikuljetettua ruokaa. Niin, tuossa on Katja, ei se ole mikään pelkät lapset, vaan tuollahan on ollut siis ylipainoisohjelmassa niin myöskin niitä henkilöitä, jotka ei päässyt liikkumaan, niin jokuhan sen ruoan tuon enää eteen, eli mahdollistaa sen lihavuuden. Monesti se on isä tai äiti tai puoliso, joka sen mahdollistaa. Eli kyllä siinä mielessä miettisi, että joka sen ruoan kantaa sinne, jos henkilö ei pääse enää liikkumaan, kun on lihava, niin pitäisikö sanoa, että nyt vähän pidetään dieettiä. Eli mahdollistajat tämän tekee tämän. Meillähän on semmoisiakin miehiä, jotka tykkää, että vaimo on niin lihava, ettei se pääse liikkumaan. Ne nauttii siitä, Jenkeissä varsinkin. Eli sekin on joku semmoinen, voisiko kutsua perversin muoto, että pitää olla puoliso niin lihava, ettei se pääse liikkumaan, niin se on niin kuin auttamisviettiä pystyy tekemään. Niin sitten kannetaan ruokaa, mutta on se outo. Se on outoa, mutta maailma on outo paikka. Jumalauta Katja, Ylen Galluppi, yksi puolue selkeä voittaja. Huomenta vaan DG. Ei ole DG siellä timpurin ruokakassia tullut vielä Norjasta. Mä oon odottanut sitä kuin kuuta nousevaa, milloin timpuri tekee ruokakassin sieltä Norjasta. Timpuri kai on mennyt takaisin jo töihin tuossa viikot pari sitten. Että ruokakassia on odotellut, mutta ei ole näkynyt. Eli puolue siirtyy keskustasta ja kokoomuksesta persuun. Oho. Joo, saa nähdä, tuleeko se timpurilta se. Jos timpuri kuuntelet sinne Norjaan, niin pistäpä kauppakassia tulemaan sitä ja odotat. Katsotaan, että joo, joku pongailee Unescon kohteita, toiset sitten Michelin 2 tähden ravintoloita. Joo, no joo, miksei. Jyväskylässä sakkoja, nyt puhuu Jari-Matti Latvala. Ainahan sieltä tulee. Mä tuossa ajeluvideolla ajoin tuon Tuurin kylän kauppa, niin siellä on Jari-Mattala
Jari-Matti Latvalalla aikamoiset rakennukset siellä, että kyllä. Ai DG sanoi, että Timpuri on sairaslomalla 2 viikkoa saikkua. No eikö sen silloin olisi hyvä tehdä kauppakassivideo, jos on sairaslomalla? Vai tarkoittaako toi, ettei se ole mennyt sinne? Ettei se ole mennyt sinne Norjaan, kun on sairaslomalla. Mitäs toi nyt tarkoittaa? Onko se Norjassa sairaslomalla vai Suomessa? Meillä jos Norjassa on, niin silloin se olisi helppo, helppo tehdä kauppakassivideo. Niin, täällä on just, että poliisi jakoi sakkoa rallikuljettajat ohitteli säännöstä piittaamatta ruuhkaisilla siirtymäosuuksilla. Video näkyy 2 kuskia, jotka koukkaavat vastaantulijoille kaistalla ohituskieltoalueen päästäkseen autolle ohi. Niin, no sakkoja pitää jakaakin, jos yleiseen tiellä ajetaan. Jari ja Matti Latvalan mielestä ralliautoilijat saa sekaan. DG sanoi, että oli mennyt tappeluun väliin, joku tönäsi häntä ja nuppi auki. Hän on Suomessa. Ai jaa, että siellä on tämmöistä draamaa ollut Timpurilla sitten. Jaa, no siinä kyllä Norjan työt sitten kärsii, jos on Suomessa osallistunut tappeluun. Jaa, no ei ole Timpuri kyllä lähetyksessäkään näkynyt. Niin. No raskaita nuo lomat, jos tulee Suomen lomalle ja ottaa alkoholi, niin sitten. Miten ne Norjassa muuten katsoo, jos on noin vähän aikaa ollut töissä ja sitten on ensimmäinen lomapätkä ja sitten Suomessa nuppi veressä eikä pääse takaisin, niin se voi olla, että työt ei kyllä jatku. Et sitten tulee aika joustava työnantaja, että jos siellä on joku projekti kesken, jos viikkokausi on työntekijä pois, niin voi kyllä olla, ettei työpaikkaa enää ole. Eli joo, tuonne kun pääsee Norjaan, niin ei kannattaisi kyllä lähteä Suomeen lomalle minun mielestä, mutta itsekin toki tein aikoinaan niin, ja en tiedä, oliko se aina hyvä rahaa, siinä menee ainakin. Kate sanoi, mutta se oli erikoista, että ajokielot astui rallikuskilta voimaan vasta rallin jälkeen ja voimassa vaan Suomessa. Siis painotettiin, eli ei vissiin ole suomalaisia kuskeja. Ai jaa, okei. Sehän on sitten uutisointi jo vähän mielenkiintoista. Mites täällä Putin lipsautti totuuden sodasta? Katsotaan nyt. Mä toimittajan mielestä, jos Putin sanoo jotain, niin se on totuus sodasta. Mikähän tuo Putinin? DG on Norja ei maksa sairauslomaa ennen kuin ollut 4 kuukautta töissä, ainakin ennen oli niin. Joo, mutta ei se Timpuri varmaan norjalaisella työnantajalla, eikö se ole suomalainen työnantaja? Epäilisin, en kyllä tiedä. En mä muista, mitä se Timpuri sanoi. Ei Timpuri ollut vähän aikaa tällä hetkellä. Mutta kyllä se voi olla, jos tulee noin lyhyen työjutun jälkeen Suomen lomalle ja täällä on sitten viikko tolkulla sairaslomalla, niin kyllä se voi olla, että se työpaikka on menetetty, mutta en mä tiedä tietenkin. Toivotaan, että työt kuitenkin jatkuu. Timpurilla, että saadaan se ruokakassi jossain vaiheessa. Sitä on nyt odotettu, kun kuuta nousee. 50 Leokon nostoa odotettu vuosi ja nyt tätä ruokakassivideokin on vissiin 2 kuukautta odotettu. Mutta ei kai tässä odottava aika pitkäksi käy. Kremlissä selitellään kuumeisia huhuja mobilisaatiosta. No toihan on liikekanalle pano eikä mobilisaatio. No miksei voi kirjoittaa, että liikekanalle pano, niin tämmöiset vanhat jäädäkin ymmärtää. Mutta rauhan tulo pelkää Putin ajautuu oma ansaansa. Niin, Putin epäilee sodan loppumista.
Niin se voi olla, että Putinille on tosiaan isompi ongelma, jos sota loppuu, kuin se, että se jatkuu. Putin on itsekin pimennossa, mitä oikeasti tapahtuu. Sillä pitää kertoa, että hyvin ollaan vallattu alueita. Jos totuus menee sanomaan, niin tipahtaa ikkunasta. Voi helvetti. Joo, mutta Putinilla on tosiaan se, että sotaa ei voi lopettaa. Se on semmoisessa tilanteessa, että sodan lopettaminen ei ole Putinille vaihtoehto. Se on kyllä omalla tavalla ajanut itsensä kyllä ansaan, joo. Kimmo teki hämmästyttävän mokan huoltoasemalla. ST1 ei ole koskaan törmännyt vastaavaan. No mitähän se on tehnyt? Kimmo valitsi väärän huoltoaseman tankkaussovelluksen. Toisella huoltamalla asioita tankkasi Kimmon laskuun 700 metrin päässä. Joo. Lempeillä Ideaparkissa AP-asennusta valitsi vahingossa tankilta. ST1 vei tankkaussovelluksen, koska sovellus oli väärä. APC:n polttoainepumppu ei käynnistynyt. Sen sijaan se otti maksun 700 metrin päässä sijaitsevalta Marjamäen ST1-asemalta, jossa tankilla samalla autoilija tankkasi Kimmon piikkiin. Kimmo ei huomannut virhettä heti. Kuittien mukaan vahinkotankkaus maksoi sieltä yhteensä 150 €. Eli sovelluksia ei kannata käyttää näköjään. Se voi tankata jonkun toiseen autoon. Onpa siinkin huono tuuri. Miten se toinen tankkaaja on osannut sieltä Katja, sä oot nyt WC-tauko. Otahan pesäpallomaailman mukaan niitä karhuja varten. Seppo sanoi, että vähän samaa tasoinen jutut kuin Putinilla syöpä, Parkinson ja AIDS-otsikot. Ei kukaan täyskärkeen Mensan testissä 130 tekevä ajattelee, että Putinilla ei soi mikään kello. Että miksi sota ei sitten ole ohi. Niin, kyllähän se Putini tietää, mitä siellä tapahtuu. Ei se ihan pimennossa ole. Seppo on siinä ehkä oikeassa, että se on vähän suomalaisten antama kuva vaan, että Putin on ihan mielenterveyspotilas eikä tiedä maailmanmenosta. Onko niin kuin lehdistön mukaan niin Putini keisari ilman vaatteita? Vähän siltä se tuntuu, mutta kyllä mä uskon, että toi Putini varmaan suurin piirtein tietää, missä mennään. Ei varmaan ihan kaikkien rintamien viimeaikaisia tietoja, mutta kyllä mä uskon, että hänellä kokonaiskuva on hallussa. Johan kysyi Ruunar, hyvää huomenta. Voiko kysyä tekoälyltä monenko viikon sään se pystyy ennustamaan ja minkälaista säätä on luvassa seuraavat viikot? Ei me tarvitse siihen tekoälyä. Meillä on tässä puhelimessa, kun siihen laittaa sää ja sitten paikkakunta, niin sieltä tulee Forectan 15 päivän ennuste ja 10 löytyy helposti, eli siitä pystyy katsomaan. Voin katsoa, jos sä sanot paikkakunnan, niin tuosta puhelimella ei tarvitse. Tai periaatteessa tietokoneellakin ei tarvita siinä tekoälyä, se löytyy se tiedot tuolta netistä. Mutta aika sateiselta näytti ainakin tässä ja koulut alkaa sateessa. Porvoo paikkakunta. No niin, nyt kun tuosta laitetaan tänne nettiin, että sää Porvoo. Sää Porvoo, 10 vuorokautta, Foreca. Ja 2, 3 ja 17 tänään. Ja mikä päivän? Ensi viikon tiistaina on 18 vettä sataa. Huomenna taitaa sataa vettä. Eli huomenna tulisi vettä sitten noin puolen päivän maissa. Onko joku tarkka päivä tiedossa, mutta 20 yöllä 12 ja 20 päivä suurin piirtein 16. Eli 20 pintaa seuraavat 2 viikkoa tai 10 päivää.
Seppo sanoi, että eikös vanha kansa viisas, jos nainen vilauttaa karhulle majavaa, niin karhu pakenee, ei tarvitse pesäpallomailoja. En ole kyllä tuommoista viisautta kuullut koskaan. Kato, Timesikin on herännyt. Meillä on erilaiset elämänkatsomat tavoitteet Putinin kanssa. Niin, kellä on, kellä ei, en tiedä. En osaa sanoa. En tiedä, mutta tuossa oli Porvoon sää ja semmoista hyvää kesäkeliä. Kyllä 20 päivällä ja yllä 12, niin sehän on ihan hemmetin hyvät kesäkelit Porvoossa. Mutta vähän vesisadetta siellä näkyy tuleva aina silloin tällöin. Onko se huono vai hyvä? Niin, ja mistä me tiedämme Putinin tavoitteet loppupeleissä, että sehän on, jos me verrataan lehdistöön, mikä on todellisuus, niin emme tiedä sitä. Eli siihen arvailujen varaa. Mä luulen, että tässä Putinilla kävi niin, että hän lähti näyttämään länsivalloille, hän lähti voimaansa näyttämään, ja se meni vähän pieleen se voiman näyttö. Mä epäilisin näin, ja nyt sitä sotaa on vaikea lopettaa. Seppo, olet kysynyt tekoilta, onko naisen vilauttamisella ja karhulla joku yhteys, saatat yllättyä. No se on vähän tuo sanamuoto on semmoinen, että mä en viitti käyttää tuommoisia sanoja. Se on liian ronski sana, tuommoinen V-llä alkava, Seppo. Mutta miten sä luulet, että Seppo vessaan mennessä, miten sitä niin vilautetaan yleisesti ottaen? Miten sä oot ajatellut? Että pitääkö se heittää kärryn pyöriä vai jos vilauttaa, niin silloin näytetään takapuolta lähinnä, että niin kuin anatomia huomioiden, niin miten se Seppo se vilautus käytännössä tapahtuu, jos karhulle vilauttaa, niin kun otetaan huomioon se, että ihmisen anatomia on määrätynlainen. Pitäisi olla niin kuin se, tuossa tankkitäytteen ohjelmassa, niin sehän on, Juhana luuli, että se on olkapäässä, niin sehän silloin voisi onnistua paidahia ylös vaan. Eikä sä oot ison majavan kanssa touhuinen, voisi olla se juttu. Seppo, sä oot Hameenalta perinteisesti, mutta eihän siellä vilahda oikeastaan mikään. Että siinä täytyisi sitten, jos pyllistää, niin siinä näkyy takapuolta ja niin edespäin. Riippuu tietysti kuinka syvään pyllistää, mutta. Joo, en tiedä, vaikea sanoa. Karhulla täytyy olla hyvä näkö sitten. Karhullahan saattaa olla hyvä näkö, en tiedä, en tunne yhtään karhua. Katsotaan, että onhan Putinilla niitä muijia varmaan myös Trumpillakin. Mitä muijia? Mitäs muijia niillä on? Trumpihan on arvoisessa avioliitossa ja Putinilla on sama. Että meinaako Katja, ettei meidän maailman päättäjät ole uskollisia? Periaatteessa mietitte, että Trumpillahan ei edes mahdollisuutta ole olla uskoton. Eli silloin niin tarkkaan sitä vahdataan, että ei silloin mitään mahdollisuutta. Yleensä tonnikäiset ihmiset, ei niillä ole enää sitten tarvettakaan olla uskottomia. Ja sama on Putinilla, vanha ukkohan sekin on. Vai mitä muijia sä tarkoitat? Taisi on hyvä kiertoilmaus se sun majavan vilautus. Joo, Seppo on niin tiukkaa mielipidettä tänään. Katja sai jo kyytiä ja nyt sai majavakin kyytiä. No joo. Mutta en mä viite kirosanoja käyttää. Mua on toruttu tästä kirosanojen käyttämisestä ja mä yritän välttää sitä nyt sitten tietoisesti, mutta ei se nyt aina onnistu. Mutta onhan se totta kyllä, että tälle aamulähetyssä se ei viittisi kiroita, koska toi naisen niin sanotusti puutarhasta kertova osuus, niin se on myöskin kääntynyt kirosanaksi. Ja nykynuorisohan sitä käyttää joka toinen sana on tämä kyseinen sana. Ihme, että muuten toi päästi läpi toi Jyytypeton sanan. Mikähän siinä? Katja sanoo, että Juune sairaudet Putinilla ja Trumpilla, niin ne on nyt mitä on, mutta ne jutut, että ne potkaisee heti tyhjään, ne ihan huuhaata. Niin, mutta Katja, siinä olisi se, että toi Putini varmaan kyllä tietää, mitä siellä Tantereella tapahtuu, että kyllähän se sen verran saa tietoa, että ei se ole keisari ilman vaatteita kuitenkaan, että kyllä se Putini jonkun verran tietää.
DG sanoo, että karhu voi haistaa majaa jopa 20 kilometrin päähän. Ai saatana DG sun kanssa. Lähdit tukemaan tämän Sepon tarinan. Oho. Katja sanoi, että Majavan pilatukset oli aikoina yhdelle naiselle, joka Marko de Wittin suosiossa oli silloin SKE-puolue siis oli. Oliko tuo SKE siis perussuomalaisten niin kuin ensipuolue? Oliko näin? Samaa settiä se osin kuitenkin on, ainakin samaa porukkaa on. Mutta onhan Suomeen vaikea perustaa mitään puoluetta ja lähteä eteenpäin. Ai Katja sanoi, että ei liittynyt persuihin mitenkään. No kyllä siellä samaa porukkaa taisi olla kuin persuissa kuitenkin. Kyllä se jotenkin Katja liittyy. Kysytään Teko. Se oli Suomen kansa ensin. No eikö se ole sama asia, mitä persutkin toitottaa? Eikö se ole sama agenda persuillakin? Nyt mä otan tekoälyn käyttöön. Nyt Katjaa lähdettiin kiusaamaan taas. Joo, jos sitä nyt Katjaa pystyy kiusaamaan, se voi olla, että ei pysty. Onko edesmenneellä Suomen kanssa ensin puolueella mitään tekemistä perussuomalaisten kanssa? Ei ole. Suomen kansan ensin oli perussuomalaisista täysin erillinen pienpuolue, jolla ei ollut virallista organisaatio- tai puolueyhteyttä perussuomalaisiin. Mutta siirtyivätkö sen jäsenet sitten perussuomalaisiin, kun se loppui se SKE? Ei tapahtunut mittavaa tai järjestäytynyttä jäsenten siirtymistä perussuomalaisiin. Suomen kansa ensin SKE oli hyvin pieni, sisäisistä riidoista kärsinyt ryhmittymä, eikä puolueen toiminnan päättyessä ja puoluerekisteristä putoamisen jälkeen tapahtunut minkäänlaista kollektiivista liittymistä perussuomalaisiin. Joitakin yksittäisiä aktiiveja tai kannattajia on voinut hakeutua eri kansallismielisiin ryhmiin tai perussuomalaisten toimintaan, mutta puolueiden välillä ei ollut minkäänlaista sopimusta tai järjestäytynyttä jäsenvirtaa. Joo, Katja, uskotaan, ei näköjään. Mä luulin, että ne siirtyi sitten perussuomalaisesti, ei näköjään sitten ollutkaan. Taimi sanoi, että eikö Majavella ole se talirauhanen Hannen alla? Joo, vanilja aromi otetaan sieltä. Mutta mä sanoisin sinulle, Taimisi, kuitenkin, että jos sä haluat vanilja-aromia, jos sä teet Avekille leivoksia, niin jos sä haluat sitä vanilja-aromia, niin kyllä mä sanoisin melkein, että osta se sieltä kaupasta. Eli jos sä haet tuolta Majavan tuolta joesta ja tuot sen Avekille, että nuuskaset tosta, niin ei välttämättä ole kyllä hyvä kokemus, mä sanoisin näin. Mutta toki sähän tiedät, miten sä toimit, mutta kyllä kannattaa kaupasta käydä katsoa vanilja-aromit. Sitä mieltä mä kyllä oon. DG sanoi, nyt saa olla Majava jutut. Tämä on Sepon vika tämä juttu. Sepon piikkiin meni. Mä suosittelin Katjalle ulkovessaan pesäpallomailaa ja Seppo suositteli vilauttamista. Mut hei, nyt, joo Katja, se oli oikeassa, ei siirrytty persuihin SKEstä, se on ihan hyvä. Mutta jos tuossa mietitään, niin Katjahan kävi äsken ulkovessassa, niin kummaten sä toimit karhuja vasta, oliko sulla pesäpallomailla vai vilautiko se? Katjahan voi kertoa, hänhän on viimeinen meistä, kun on käynyt ulkovessassa tällä hetkellä ainakin. Petri Hourulalla on se itäsiipi, missä hän käy, että se ei oikein tässä tilanteessa, siellä ei varmaan tarvitse. Seppo pyytää kantsiin kysyä sitä Majava-hommaa nyt tekoilet, niin päästään tästä eteenpäin. En mä voi tuommoista sanaa käyttää siinä. Miten mä kysyn sen, Seppo, niin, ettei se mene noin alatyyliseksi sanaksi? Katsotaan, että noin pienpuolet vihas persuja. Taimisi kysyi, mihin ne siniset katosi. Niin. Mä muuten muistan silloin aikoinaan, kun tuo Marko de Witt teki Varissuolta video.
Ja mähän sitten muutaman kerran kommentoin sille videoon ja sitten se kommentoi sitä Varissuota sinne. Niin mä kommentoin vain, että itse asuin tuossa aika lähellä silloin, niin kuin asunkin siinä Huhkolassa, niin mä sanoin, että ei tuossa Varissuolla, niin silloin kun itse kävin, niin mä en huomannut siellä ainakaan mitään ongelmia silloin. Niin tämän kommentin mä laitoin tuonne Marko T. Vitille sinne lähetykseen, niin saman tien tuli bannit tuolta kanavalta. Eli se, että mä kerroin, että mä asuin silloin Huhkolassa ja kävin siinä Varissuon siinä liikepaikassa, niin en mä ainakaan silloin huomannut mitään isompia ongelmia maahanmuuttajien kanssa, niin he saman tien tuli pannit kanavalta. Eli tämä on mielenkiintoinen juttu tämäkin. Siis mähän en mitenkään valehdellut, enkä millään tavalla niin kuin vastustanut tätä Marko T. Vitin tekemisiä eikä muuta, mutta semmoista kommenttiikaan ei saanut laittaa. Eli oli se tiukkaa settiä, SKE. Seppo sanoi, että no kysy, mitä tekoilla naisen vilautuksessa ja karhun häätämisellä kansanperinteen mukaan. No Seppo, kysytään nyt. Mutta sitä sä ymmärrät, Seppo, että mä en lähde tuommoisia V-sanoja täällä luettelemaan. Että mä oon sentään herrasmies ja kiltti ihminen, Seppo. Sä oot tommonen vähän renttumainen tyyppi, niin sä ymmärretään. No kysytään. Onko semmoinen kansan uskomus, jos nainen vilauttaa karhulle, niin karhu pakenee? Kyllä, on. Suomalaisen kansanperinteen mukaan karhu pelkää naisen sukupuolielintä, vittufi, ja sen näkeminen saa karhun pakenemaan. Tätä maagista voimaa kutsuttiin vihan väeksi tai vituvihoiksi. Eli tekoäly kiroili, Seppo. Jumalauta, onko Sepolla jotain tekemistä tämän tekoälyn kanssa? Seppo on pistänyt omaa koodia sinne. DG, kuka maksaa velkaantumisen, jos hallitus ei säästä? DG, kai sä tiedät, että kaikki meidän yhteiskunnat ja kaikki perustuu velanottoon. Eli se, että otetaan lisää velkaa, niin sehän on ihan oikein toimittu. Eli näinhän kaikki järjestelmät toimii. Meidän yhteiskunta lakkaisi toimimasta, jos ei olisi velanottoa. Näin se vaan on. Kaikki pyörii, asunnot rakennetaan velaksi, autot ostetaan velaksi, valtiot lainaa toisilta ja niin edespäin. Että yhteiskunnat perustuu velanottoon. Kenttärauhaa vaan Kai Mikaelille ja täällä on juotu toinen kuppi kahvia. Ja kylmäkahvit tällä hetkellä on poikotissa, kun niissä on karrageenia, niin mä en niitä juo. Täytyy sitten kyllä tehdä. Taimi sanoo, veronmaksajat. Katson, että joo, Marko T. Vitillä oli tiukat pännit ja sen takia myös hurjat alhapeukutkin. Mutta omalla tavallaan se on ihan oikein, Katja, jos joku tekee lähetystä, niin jos niin joku kommentoi hänen mielestään väärään, niin pannit on oikea tapa. Ei siinä mitään. En mä niin kuin sillä, että mua huvitti vaan se, mistä se panni tuli, koska ei mulla ollut tarkoitus mitään muuta. Mä kerroin vaan lähinnä, että mä oon asunut siinä Varissuon lähellä, että se oli se ainut. Ja kyllä siellä tuli jonkun verran käytyä silloin siellä Varissuolla asioimassa, ja en mä ainakaan silloin näkynyt isoja ongelmia siellä, mutta en mä tiedä nykypäivä, tai siitä on jo aikaa, kun se Marko T. Vitsiä pyörii. En tiedä. Seppo sanoi, että hui kamalaa kiroilevaa. Joo, se ei yleensä kiroile kyllä. Seppo sai tekoälynkin kiroilemaan. Jumalauta. Erittäin hyvät pannit on aina ansaittu. Se on totta. Näinhän mä juuri yritin kertoa sen, että pannit on aina ansaittu, ei siinä mitään. Mutta onhan se kyllä ymmärrä toisaalta se Marko T. Vitinkin, että se teki omaa linjaansa, niin se sai aika paljon sitä vihapostia ja muuta. Eihän se voi tietää jostain kommentoijasta, että onko se suuri vihaaja vai normi-ihminen tai mikä. Ei sitä voi tietää. Samalla tätä mullakin itse, mä joskus mietin jotain kommentteja, niin helpointa aina heittää sitten pois ja pannit, jos ei oikein aukea, että mitä henkilö tarkoittaa. Mehän asumme kuitenkin Suomessa, niin kyllä mun mielestä kommentit täytyy olla suomenkielisiä. Ja jos on ulkomaankielisiä, niin sitten ne ei saa kovin monimutkaista sisältöä olla siellä, se on pannin paikka sillä. Eli Suomessa nyt, jos kommentoitaisiin ihan suomen kielellä, eikä semmoisesti mitään ylisuuria viisauksia yritetä kertoa jossain kommentissa, että se on vähän näin. Pitäydytään Suomessa suomen kielessä, mä oon sitä mieltä.
Mä muistan kansakouluaikaa, ja kun Pohjanmaalla olin, niin jotkut halusi ruotsia opetella ja sitten myöhemmin englantiin, niin mä itse vastustin sitä. Mun mielestä Suomessa ei pidä opetella kuin suomea. Mutta olen tietysti myöhemmin englantiin jonkun verran. Ruotsia mä en ole kyllä opetellut edelleenkään, mutta englanti on sen takia, lähinnä kun matkustaa, niin kyllä siitä on hyvä apu, että jotain osaa. Eli periaatteessa kouluaikana olisi pitänyt kyllä sitä englantia opetella enemmän. Mutta ruotsia ei olisi, niin kuin silloinkin puhuttiin, että ei ruotsia tarvitse minnekään, eikä sitä ole kyllä tarvinnutkaan. Eli ruotsin opiskelu silloinkin oli täysin turhaa. Se vain johtui siitä, että Suomessa oli sellainen vähemmistö, mikä jyräsi tämän enemmistön edelle tämän ruotsin kielensä kanssa. Ja mä en siihen suostunut, mutta englannin kieli sitten myöhemmin, silloin olisi oikeasti ollut kyllä tarvetta. Ja hyvä, että on sitten myöhemmin vähän sitä opiskelua. Ja nythän mä opiskelen myöskin espanjaa. Eli buenos dias, timeless. Timeless on niin selvä sananen, että hullutkin ymmärtävät minun mielipiteet. Niin, ja se voi Timeless olla, että ainoastaan hullut kuuntelee sun mielipiteeseen. Sekin voi olla. Onko ajatellut sitä pointtia? Sillä Timeless, sehän on näin, että yksisilmäinen on kuningas sokeiden joukossa. Eli se on näin. Kaateenhan se juuri noin. Tuosta päästäänkin siihen, että pitäisikö S2-koulut ja luokat lakkauttaa. Tämä on oman mielipiteen ehdottomasti. Kukaan ei opi suomea, ja jos saa hyviä arvosanoja, vaikka ei osaa juuri mitään. Mä en tiedä, mikä on S2-koulu, mutta ei sano mitään. Mutta kyllä koululaitoksen pitäisi pitäytyä siinä jossain opetuksessa. Joo. Ai maahanmuuttelijat oikotie. Okei, joo. Miten se vaikuttaa sitten tulevaisuudessa? En osaa noihin ottaa kantaa. Noi on vähän semmoisia liian haastavia. Mutta sen mä ymmärrän, että toisaalta, jos peruskouluun mennään sopivassa iässä, niin silloin maahanmuuttelu sama koulu kuin suomalaisille. Mutta on se tietysti vähän haastavaa, jos ei ole sitä suomen kielen osaamista, että ei se helppoa ole. Mutta jos miettii tätä, jos mä menen Espanjaan, tai kun menen, sanotaan nyt näin, kun minä menen Espanjaan, niin mä opiskelen Espanjaa sen takia, että mä pystyn kommunikoimaan näiden paikallisten kanssa. Eli jos menit Fuengirolaan, menet siihen rannalle, niin siellä Suomella pärjää ihan hyvin. Kaikki palvelut löytyy suomeksi ja voit mennä suomalaisiin ravintoloihin ja muuta. Mutta jos menet vähän ulkopuolelle Fuengirolasta, niin sitten loppuu se suomen kieli. No tietysti Torremolinoksessa ja Penamannessa löytyy vielä, mutta jos menet vähän jonnekin sivumpaan, niin suomen kieltä ei enää sitten niin paljon ole. Fuengirolas pärjää täysin suomen kielellä. Eli siellä ei tarvitse kyllä opiskella mitään. Mutta sitten jos menee ulkopuolelle vähän, niin siellä on sitten semmoisia paikkoja, missä ei osata edes englantia. Esimerkiksi siellä Penalmadeenassakin oli se yksi kauppa. Mä en nyt muista, mitä mä siellä kävin kysymässä, niin se myyjä ei osannut englantia yhtään, eli pelkästään espanjaa, mutta mäkin olin silloin jo vähän oppinut espanjaa, kyllä mä sain siinä haplatettua sen asiani, mutta nykypäivänä mä olisin paremmin osannut kysyä kyllä. Tai ei se ole haplatettu, vaan ablatettu, mutta kuitenkin. Niin siinä mielessä mä haluan opiskella espanjaa, että mä voin keskustella paikallisten kanssa. Niin tämä on se ongelma, Katja, Suomessa, kun meille tulee maahanmuuttajia, ne ei halua oppia edes suomea. Eli ne haluaa puhua sillä omalla kielellään vaan, niin se on kyllä huono juttu. Eli jos Suomeen tulee, niin pitäisi opiskella kieliä. Siihen löytyy kyllä apuja, että mäkin olen joudunut itse espanjaa opiskella, ei ole kukaan auttanut. Mutta ehkä olisi pitänyt jo. Katja, nythän oli tosiaan, että kantislapset laitetaan opettamaan maahanmuuttajilapsia, joissa niitä on 50-70%, ei noin vaan se pitää tehdä. Ei vaan se pitää olla. Että 20% on suomalaisia, se 20 maahanmuuttajia, niin silloin se oppiminen tapahtuu. Niin. Taimnes sanoi, että hyvää huomenta ympärillä oleville idiooteille. Timeless, mikä siellä nyt on känkkäränkkä? Timeless kirjoitti Espanjaa, että hyvää huomenta ympärillä oleville idiooteille. Timeless, mikä sulla nyt on siellä paha?
On koko aamu vienyt sun kalat katiskasta. Tämä on aika hauska muuten tämä nykyisin tämä studio, niin tuossa kun Timeless on kommentoinut espanjaksi, Buenos dias, los idiotas que mi rodeon, niin se on suomentanut suomeksi ton. Eli hyvä huoma ympärillä olla idiootille. Idioottihan oli myöskin tontto espanjaksi, että olisit käyttänyt tonttosanaa tuossa. Speden leffassahan oli tämä Lonely Rider, niin sillähän oli se apulainen, oli tontto, se Intian. Sekin on mutta aika monen kommentti nykypäivänä, et voi Speden leffaa tehdä, missä sulla on tontto-niminen Intiaan. Ai saatana. Ai minä kirosin nyt, se on Sepon vika tämä kiroilu. Kyllä Seppo tuli aamusta kiroille ja tekoäly lähti kiroilemaan, niin kyllähän sitä seura tekee kaltaisekseen. Ja Timeless haukki kaikki paikalla olijat idiooteiksi. Hyi sua Timeless. Niin, sehän on Katja totta, että kauppa aukeaa vasta 22 minuutin päästä, niin Timeless on kiukkusella tuulella, kun miksei kaupat aukea 8 jo. No Timeless, odotat nyt sen 20 minuuttia, maistuu sitten paremmalta. Joo, periaatteessa jos miettii kielen opiskelua, tuossahan on toi sarja tulee Labromissa, niin sehän on espanjan kieltä, mutta siinä on toi kieli niin nopeeta, että se on vaikea. No sieltä mä kaappaan aina jotain sanoja, mutta jos periaatteessa opiskelisi niin kuin espanjaa, niin se pitäisi olla hitaampaa se kielen käyttö. Eli periaatteessa tämmöistä, where is the moon? Where is the cat? Cat is the moon. Eli tämmöinen toimi syvitään niin harvikin englannin opetus espanjaskin. Ja nythän on semmoisia tekoälyjä, kenen kanssa pystyt keskustelemaan suoraan espanjaksi. Mutta omalla tavallaan siinä on se huono puoli, että se lähtee heti heittämään niin tiukkaa espanjaa, että heti on kusessa. Huomenta vaan, Pete. Tuossa Katja just kertoi, että hän kävi ulkovessassa ja nyt ei selvinnyt, että selvisikö se karhuista vilauttavaa vai pesäpallomailalla. Mites Pete, kun menee itäsiipeen, niin joutuuko siinä miettimään, että vilauttaako vai pesäpallomailla huitoo karhuja? Vai onko itäsiipi niin edistetty, ettei karhu pääse sinne? Petehän näyttää itse semmoiset karhulta, kun se kävelee vessaan ja katsoo itsensä peilistä, niin sehän saattaa losauttaa heti pesäpallomailalla. Karhu näkyy vessan peilissä. Vai onko se niin kuin vampyyrillä, että vessan peili on piilotettu, ettei näy omaa kuvansa? Katja sanoi, että ai niin, nyt pitää nostaa käsi virheen pystyn merkiksi. Tutustuisin Espanjan poliisin toimintaan ja kyllä ne pistää pampulla oikein huolella. Näinhän mä sanoin sulle, Katja, kun on paljon Espanjassa ollut, niin Espanjassa ei poliisit kyllä kuuntele paljon. Nythän toi Palsternakka oli tehnyt tuosta Ilkka Vainiosta rikosilmoituksen, se oli sanonut, Ilkka Vainio, ei haittaa Timelessiin. Pardon, Timelessiin, se on toinen sana, la siento, anteeksi ja pardon myöskin olen pahoillani, että periaatteessa ihan sama kumpi vaan käy. Periaatteessa silloin, kun menin Espanjassa ja sitten kävelin kadulla ja sitten tuli espanjalaisia vastaan, niin oli vähän ahdasta, mä sanoin, pardon, niin espanjalaiset katsoivat, että mitä toihan osaa espanjaa. Mä en nyt näytä ihan perus espanjalaista kuitenkin. Mutta se on semmoinen harvemmin käytetty sana, se pardon, la sientohan on se tietysti semmoinen yleinen anteeksi. Joo, siis kun Espanjassa on käynyt, niin kyllä siellä Espanjan poliisi, ei ne ole tuommoisia palsternakkoja, että pistää tekemään. Miten siis syyttäjä lähtee tuommoista ajamaan, että jos Ilkka Vainio sanoo, että saa nautinnon siitä, kun kirjoittaa sakkoon, niin mikä siinä on se juttu, että mikä siinä johtaa rikosilmoitukseen? Sitä mä en ymmärrä. Mä en siis ymmärrä sitä kyllä.
Eli kyllä jotkut poliisit varmaan saa jotain nautintoa, kun ne kirjoittaa sakkoja. Sehän on niiden työ. Et niin kuin, eikö työstä saa Katja nauttia? Eli jos Palsternakka kirjoittaa sakon ja Ilkka sanoo, että se nauttii siitä, niin mikä tuossa on rikosilmoituksen syy? Eikö ihmisen pidä nauttia työnteosta? Pete sanoo, että itäsiipi on eristetty. Käärmeitä kai siellä ulkohuussa purasee persposkesta. Jossain oli juttu, että enempi voittaa lotosta, kun käärme purasee ulkohuussissa. No kyllä se näin on. Kyllä se näin. Pete sanoi, että sitä syyttäjää vie mihinkään ajanut pelkkä rikosilmoitus. No niinhän mä just sanoin, että ihmettelen, jos syyttäjä lähtee ajamaan, Seppo. Kuuntelepa, Seppo, taas. Eihän se ole edennyt edes syyttäjälle vielä, eli rikosilmoitus tehty. Mä tarkoitin siinä juuri sitä, että noin vähänpätöinen asia, niin kyllä olisi ihme, jos syyttäjästä lähtisi ajamaan edes eteenpäin. Eli tämä oli Seppo se juttu. Eihän se mene sillä tavalla, että joku tekee rikosilmoitus ja syyttäjä lähtee heti siitä syyttämään. Se vaatii ensin tutkinnan. Eli rikosilmoituksen jälkeen on tutkinta ja sen jälkeen syyttäjä päättää, ottaako sen käsittelyynsä. Eli tähän se kulku on, Seppo. Ja tätä mä yritin sanoakin tässä, mutta jos se jotenkin ei mennyt jakeluun sitten, niin en tiedä oliko virhe sanamuodossa vai missä, mutta kyllä mä tiedän nuo oikeusprosessit tuolta osin, miten se menee. Ja hyvä, että Seppokin tietää. Pitäisikö Seppo tehdä rikosilmoitus siitä, kun Seppo kirosanoja käyttö täällä ja tekoälystä? Onkohan muuten kukaan tehnyt itse tekoälystä rikosilmoitusta? Koska varmaan on tekoälyyhtiöstä on tehty rikosilmoitus, ei tiedä mistä syystä, mutta onko itse tekoälystä tehty? Onhan sekin mahdollista. Onhan meillä jotkut mennyt naimisiin Eiffel-torninkin kanssa. Kannattaa katsoa kyseisen poliisi X:ssä, on aika huvittavia asioita, raapustelut sakkoja. Jalkakäytä ei saa stadissa laittaa nostoria, kun talot rempataan. Keskellä ajoväylääkö se olisi pitänyt laittaa? Niin, Katja, mä en tiedä, tuossakin voi olla muuten ihan järkeä tuossa asiassa. Jos sä mietit, että esimerkiksi kun kerrostaloja rakennetaan, niin niihin tulee semmoinen paikka, mikä on tehty nosturin nostoa varten. Ja voihan tuolla olla se, jos se jalkakäytävälle laitat nosturin, niin se jalkakäytävän pohja ei välttämättä kestä nosturiin niin hyvin kuin tiepohja. Eli voi tuossa olla joku logiikkakin. Eli nosturi täytyy laittaa tielle, missä tiepohja on kantavampi kuin joku jalkakäytävän pohja. Voi olla, Katja, näin, en tiedä, mutta tämmöinen epäilys voisi olla. Eli se pitäisi laittaa varmaan ajoväylälle, että se tien pohja riittää kantamaan nosturin. Taimes kysyi, että mikähän oli itäsiipi. Seppo sanoi, että jos on Pasternakka väsynyt, niin Yle Vainiokin. Aikuinen ukko no eikä se mitään homotellut siinä. Eikä se semmoista. Oliko se joku semmoinen juttu? Mä en sitä, se meni. Mulla ainakaan lehtiä sitä kirjoittanut. Tuolla on nykyään poliisit jo tulevan tänne. Nyt tulee piipa-autot, kun täällä on Pasternakasta puhuttu. En mä tiedä, niin, mitä se Ilkka Vainio sanoi sitten. Katsotaanpa. Mitä Ilkka Vainio sanoi poliisi? Arvosteli Pasternakkaa runomuotoisessa kirjoittelussa. Se on poistanut sen kirjoituksen. Joo, en tiedä mistä on kysymys, kun ei se näyttää. Mikä raivoisa pilkkalaulu täällä, katsotaan vielä.
Mistä Seppo tietää, että onko se lukenut toi jostain vai? Sen verran rankkaa tekstiä luvassa, että emme lainaa laulun sanoja tänne, vaan haukkaat menkö Ilkka Vainion profiilin käsiin. Eli se ei ole missään. No mikä se rankka teksti? No mä en tiedä. Nythän me emme tiedä. Peti sanoi, että mun vessani ja Seppo sanoi, että homotteli. Okei, joo. Pete sanoi, että Seppo on ajantaisa. Joo, mä en tiedä en tiedä yksityiskohtia. Mä ajattelin, se oli siitä, että se saa nautinnon siitä sakon kirjoittamisesta. Näin on. Sitten on viestit poistettu, niin se nyt ei sitten enää mikään ole. Mutta jos miettii tuosta homottelusta, niin mua on niin pennusta asti haukuttu homoksi. No ehkä ei vielä kansakoulussa, mutta heti kansalaiskoulussa alkoi homottelu ja koko iän on haukuttu homoksia täällä lähetyksissä. Ja ei se mua haittaa. Jos joku tykkää, että mä oon homo, niin saa tykätä. Ei se mun elämään vaikuta mitenkään. Jos joku sanoo mua homoksi, niin ei se mun elämää haittaa millään tavalla. Nykypäivänä homothan on melkein tämän yhteiskunnan suosiossa. Toki itse en kyllä ole homoinen, umpi hetero, mutta ei se haittaa, jos joku mua sanoo homoksi, niin ihan sama. Ei se mulla ainakaan mitään merkitystä sillä. Omalla tavallaan siihen on koulutunut tuosta kansakoulun jälkeen, että aina sehän oli normaali haukkumasana ja on kai nykyisinkin vielä. Eli mutta jos sanotaan, että joku henkilö on homoseksuaali ja sitä sanotaan homoksi, niin onko se haukkumista? Mä en osaa sanoa. Tämä on vaikea asia. Ja heterolle se kai voisi olla haukkumasana, mutta mä en itse koe, ei se ainakaan mua haittaa. Että jos joku kutsuu homoksi, niin kutsuko. Ei, mitä sillä on merkitystä? Ei yhtään mitään. Mutta me ollaan ihmiset erilaisia, jotka on niin herkillä näissä sanoissa. Yleisesti ottaen, jos sä menet ja vaikka potkaset jotain, niin se unohdetaan pahemmin kuin jos sä sanot jonkun terävän kommentin, niin sitä ei unohdeta vuosikymmeniä. Katsotaan, ei se nyt ihan nappiin mennyt kummaltakaan, mutta ei se nyt mikään rikos ole. Niin, en tiedä. No se kai, jos menee syytteelle, syyttäjä sen tutkii. Pete sanoi, että ei se kuitenkaan metrin päästä tule homottelemaan. Niin haittaako se Pete mitään? Jos suakin joku sanoo homoksi, niin onko se mitään merkitystä? Haittaako se sun itäsiipeen menemistä aamulla? Niin ei se haittaa, se on näin just. Mitä sillä on väliä? Se on pelkkä yksi sana ja joku saa olla mitä mieltä vaan. Amerikassa on sananvapaus paljon kovempaa kuin Suomessa. Siellähän saa nimittää vaikka millä nimityksillä. Niin sille ei ole, ihmiset ei siitä välitä sillä tavalla. Mutta Suomi on vähän tämmöinen nurkkamaa, että täällä joka asia niin siitä hermostutaan tai suututaan. Katsotaan, pitää muistaa, että virkamiehien, toimittajien, poliitikkojen pitää kestää kritiikkiä. Niin pitäisi kestää, joo. Mutta kyllä tuo Ilkka Vainio varmaan huomaa, kun tulee Suomessa käymään, on eri asia kuin se Espanjassa. Että Suomi on mielenpahoittujamaa nykyään. On kai se aina ollut, Katja. Ei se on mennyt vaan niin hulluun suuntaan, että joka asiasta pahoitetaan mieli. Kohtaan joku pahoittaa mieleen, jos on hetero ja kutsutaan heteroksi, niin siitäkin voi pahoittaa mieleensä. Joo, vaikeita asioita kyllä. Pääosia on sen mielen pahoittaminen, mä luulen näin. Mutta suomalaisethan on oma kansansa, ne on aina tämmöisiä mököttäjiä. Ulkomailta kun tulee Suomeen, niin kaikki on naaman mutkalla. Ja just joku teki blogia, niin se kertoi junassa, kun menee, niin on hienoa, kun kukaan ei puhu mitään Suomessa.
No jotkut kakarat siellä aina huutaa, mutta muuten aikuiset ihmiset ei puhu mitään juurikaan junassa. Eli se on suomalainen tapa matkustaa. Ulkomaalainen junassa haplattaa niin helvetisti ja painaa ees taas. Mutta yksi päivä mä tulin junalle ja tuosta Petersörestä tuli ruotsinkielisiä junaa ja ne huusi mun mielestä melkein, kun oli ihan hiljainen vaunu, niin sitten ne taalas sitä venskaa, niin se ääni tuntui, että se käy korviin niin kovaa. No totta kai, jos vastassa oli äänetön vaunu ja sitten ruotsia väännetään siinä vähän matkan päässä. Katja, en usko, että heteromiehet ihan helpolla mieltään pahoittaa. Niin vaikea sanoa, jotkuhan pahoittaa. Onhan siinä paljon noita paaritappeluita, jotka yhdestä sanasta lähteneet, Katja, että ei se ihan noinkaan ole kyllä. $6 miljoonaa. Lauri Sääskilahti 40 teki uskomattoman tilin Las Vegasissa. Eli siinä täytyy olla rahaa, kun menee. Mitäs Pete, jos lähtisit Las Vegasin pelaamaan vähän rahaa, jos täällä 40 miljoonaa tulee noin, 6 miljoonaa tulee tosta vaan. Suuren turnauksen, 10 miljoonaa. Niin jossain sökössä pokerissa. Venäjän toimista vakava varoitus. Älä tee näin, kun poistut kotoa. Miksi on varoittavat wifi-verkkojen kaappauksessa hotellissa ravintoloissa? Vieraille suunnattuja julkisia wifi-verkkoja on kaapattu eri puolilla maailmoja. Eli ei kannata käyttää näitä julkisia wifiä. Kyllä tämä maailma menee vaikeaksi. Hienot keksitään internetit ja sitten niitä ei voi käyttää, kun ne tiedot leviää. Katja Elisa muutti Kreikasta Kuopioon ja pahinta oli ne lumityöt. Ei uskonut, että ne olisi niin raskaita. Toisaalta ei kannata haukkua muita, mutta ei me heteromiehet välitetä pienistä naljailusta. Se on kyllä totta, ei niillä ole mitään merkitystä. Tunturi tehnyt konkurssi. Synkkiä lukuja. Sähköpyörämarkkinoille tunturi ei päässyt. Eikä se ihme, nuo tunturin sähköpyörät oli helvetin kolhon näköisiä. Eli siis niin kuin, jos miettii, että nykyään ihminen ostaa sähköpyörän, se pitää olla virtaviinainen ja sillä tavalla, niin toi oli aika kolhon näköinen toi. Joo, nyt se meni jo Iltalehdessä eilisiin uutisiin. Italiassa vakava tilanne, punainen varoitus annettu. Vaikuttaako se tänään, kun lähtee liikenteessä 19 lämmintä ja vettä tulee niskaan, niin ei mua kyllä kiinnosta paljonko Italiassa on lämpötila. Ei niinku tippaakaan. Pistetään auto päälle ja antaa sen auton päristä menemään. Jumala, meidän pitäisi Italiastakin olla hellevaroitus on annettu 25 kaupunkiin. No yleensä se helle on kesällä, ei se talvella paljon ole. Katsotaan, mistä se kaupungissa puhuu. Torinossa. No Rooma on tossa. Turistit suojautuvat aurinkolta Kolosson luomat Roomassa, niillä on tommoset sateenvarjot. Eli Rooman lämpötila, katsotaan mitä toi antaa toi Rooman lämpötila, sää Rooma. 10 vuorokautta.
Ja tässä me katsotaan tätä Forectan, niin 27 näyttää täällä ja punaisella. 27, 30 on helleraja Espanjassa, taitaa olla Italiassa sama. Eli Mutta 3,7 näyttäisi tämä. Eli iltapäivällä 3,7 lämmintä, vähän vesisadetta. Mutta ei nämä nyt mitenkään järkyttäviä ole. Tietysti yölämpötilat aika kovia kyllä, 2,5. Kaatihan täläs nyt kohta Italiasta ryntää sakkia tänne. No en mä usko, että ne italialaiset mitään rautarunnarin liveä katsoo. Vähän sopii epäillä. Tansat Suomessa firmat menee konkkaan, joko kotipizza on konkurssissa. Niin, tuosta tuli mieleen, että on tärkioskia on muuten vähentynyt ihan helvetisti. Eli niin kuin monissa sellaisissa paikoissa, kun on ollut ärkioski, niin ne on vaan lopettanut. Että ne haki silloin muutama vuosi sitten niitä uusia yrittäjiä. Montako vuotta ne yrittäjät kerkesi olemaan, kun ärkioski on sitten mennyt tuohon malliin, niin voi olla sillä tavalla, että siinä taas oli yksi kusetus, kun myytiin noita yrittäjäjuttuja ärkioskille ja sen jälkeen supistetaan toimintaa, niin siinä on moni tehnyt konkurssin, kun on lähtenyt innolla ärkioskiyrittäjiksi. Että kyllä tämä semmoista kusetusta on joka paikassa. Ainut paikka, missä ei kuseteta, on tämä Rautarunnarin live. Meidän täällä ei taso kyllä tule nousemaan. Täällä voi olla turvallisin mieli. Juuri kun meinaa taso ruveta nousee, niin Taimesi tulee paikalle, niin ollaan taas pohjan mudissa. Että se hyvä puoli. Pete sanoi, että Perämeri oli +10 tuossa 7 aikaa, nyt taas on +14, ihana keli. Joo, kiva kesäinen keli, että tämäkin vähän vettä tulee ja poliisiauto tuossa näkyy enemmän, mutta ei se tänne nyt tullut sitten kuitenkaan. No en tiedä, miten ne täällä olisi tehnyt. En mä kyllä kahvia olisi tarjonnut, että se olisi ollut turha reissu siinä mielessä. No joo, mä katson lounaita. Tänään olisi kokkipojassa lihapyöryköitä. Tuo lihapyörykät voisi poistaa noista lounaslistoista. Mä en oikein niistä kyllä maksaisi. Eli ne on liian useissa paikoissa, mennään siitä, missä on rima matalin. Eli mennään tuolla. No ei toi paljon siitä muutu myöskään tästä, että hernekeitto ja pannari tänään joku paikassa. Joo, torstai huono ruokapäivä. Taimesin lempinimi on Piristävä Paskiainen. Erittäin hyvin sanottu, että ihmisillä ei enää varaa ostaa kioskihinnalle toisin kuin noin 5 vuotta sitten. En tiedä, johtuuko se siitä. Meinaan tuossa Koiviston kylässä oli se ärkioski, niin sieltä jotkut haki kaljaakin, vaikka se on kalliimpaa kuin kaupassa. Se sijainti oli niin hyvä, että siitä oli pitkä matka sinne Koiviston kylän Prismaan. Ei nyt mahdottoman pitkä, mutta kuitenkin. Eli periaatteessa sijaintihan se ratkaisi. Jos on kauppa vieressä, niin sitten se on vähän haastattaa. Mutta oli esimerkiksi tuossa Tesomalla oli parikin ärkioskia kauppa vieressä, niin silti ihmiset monesti haki kaljaa siitä härkaupasta kalliimmalla hinnalla. Aika mielenkiintoista. Ei silloin, kun esimerkiksi Taimessa lähtee aamukaljaa hakemaan, niin ei se katso sitä hintaa. Se menee sinne, mistä sitä vaivattomimmin saa. Onpas Mitä täällä on patarouva? Onko sielläkin mun joka on ruokaa? Hei? Enpä ole tiennyt, että patarouva. Mä voin sen vaan ryypätä. Pääruoa, tai siellä ei ole lounasta, siellä on vaan kalliita hinta.
Mukuloiden murkit. Joo, ei ruokalista tälle viikolla. No joo. Taisi, että onko kello onkin jo 9. Joo, nyt sä unohdit mennä kaljajonoon. No, kai sä nyt selviit tästä kuitenkin. Sepä taitaa olla vähän hintaa katsoa, kun sitä pirkkaulut paskaa vetelee pitkään. Päivät pitkä. Mitäs toi nyt tarkoitti? Täytyy olla vähän hintaa katsoa, kun sitä pirkkaulut paskaa vetelee päivät pitkät. Ei sitä juottaisi kyllä itse edes koira. Mitäs toi tarkoitti? Mitä toi tarkoitti? En tiedä. Erittäin hyvin sanottu elintarvikkeen kallistunut, ja siinä paljon marketeissa ja kioskihinnat sitä mukaan myös, niin on tyyristä. Hakemielestä pirkkaulut tyyristä lähes 30 € laatikko, mutta se on kihtilääkettä petelle. Kyllä lääkkeet aina maksaa enemmän kuin normijutut. Katsotaan niin Suomen kaupoissa kuin S- ja K-kaupat 80%. Pete sanoi 1, 2, 4 perkele kappale. Katsotaan Saksassa 5 suurta kauppaa, vaan 20%. Ai Seppo sanoi, että sä kerroit, että Times ei katso oluen hintaa. Niin joo, aivan, mutta ei kai se nyt mitään pirkkaolutta osta Times. Times menee R-kioskille, eihän siihen myydä pirkkaolutta, vai myydä? Ei myydä kyllä. Joo, en mä tarkoittanut kyllä pirkkaolun. Joo, sä puhuit pirkasta ja minä puhuin niin. Seppo haluaa tavuta Seppo, jos siltä tuntuu, mutta mehän puhuttiin eri asiasta. Mä puhuin siitä, että Times menee tuonne R-kioskille jonottaa olutta ja sä puhut pirkkaolusta, niin se on eri asia täysin. Taas olet maku edellä hovipelle. Ja Seppo sanoi, että ei se mihinkään R-kioskille mene. Jaa, no mä en tiedä Timesin ostoja, en minä tiedä mistä se hakee kaljansa. En minä osaa sanoa. Mulla oli oletus, että se menisi kioskille 9, mutta juuri me puhuimme aikaisemmin tästä R-kioskeista. Mutta toki niitähän on lopetettu aika paljon, että voi olla sitten kaupan puolelle. Mutta ostaisiko Timesin sitten pirkkaolutta? Timesilla on se, että se käy kikkailemassa siinä kassaneita ja kiusaamassa, niin ostaisiko se pirkkaolutta sitten? Petellähän on syy, miksi ostaa pirkkaolutta, mutta miksi Times ostaisi pirkkaolutta? Pete sanoo pirkkaolut 4,5 virvoikkojen pehmeä vaalea laakeri, kihtilääke ja erittäin hyvän makuinen. No kyllä mä itse syön makkaraa ennemmin kuin juon kaljaa, että näin se vaan, mutta nämä on makuasioita. Vai onko se siinä tapauksessa makuasia? Tuossa muuten katsoin Facebookissa, oli hauska juttu. Tai minun mielestä hauska, ei se kaikkien mielestä. Niin siellä oli semmoinen joku tehnyt huumorilla alkoholiton kilju. Eli siis me ollaan paljon puhuttu alkoholittomasta olueesta, alkoholittomasta alkoholista, niin joku oli tehnyt semmoinen huumorijutun kannu. Oli tuommoinen iso kannu, missä oli alkoholiton kilju. Eli sitähän juodaan silloin vain maun takia. Eli voisiko Seppo kuvitella ostavassa alkoholitonta kiljua pelkästään maun takia? Mä epäilen kyllä, että itse en ostaisi alkoholista enkä alkoholitonta enkä tekiskään, mutta vedetään makukysymyksiä ja Times alkosta bakardia ja negriittaa sekä tietysti pirkkaolutta kyytipojaksi. Okei. Seppo tiesi, mitä kaljaa Timesi ryyppää. Joo.
Mä en tiennyt sitä kyllä. Mä olin vähän sitä mieltä, että taimesi joisi sitä hopeaväristä, mitä se nyt on, tai semmoista kellertävää, mikä se nyt se on ollut. Mun mielestä se oli ihan hyvä ollut, kuupin olutta. Mä luulen, että aina sitä joisi, mutta en mä tiedä, että se pirkka-olutta juo. Seppo, sä oot kerran joskus Villissä nuorassa sinut pirkka-olutta, jos ei ole hyvä budjettitilanne ja kaljaa piti saada, mutta eihän sitä tule edes humalaa, sellainen väsynyt tuhnu. Katja, sä oot Villi-Veikkaus, Seppo ja Taimnes on samoissa liveissä. Niin, tietysti. Joo, mä en itse kattele noita rappiolivejä, niin mä en voi tietää. Aivan totta, Katja, joo. Eli Seppo ja Taimnes on rappioliveissä. Taimnes on tekijänä ja Seppo on katselijana. Sen takia ne tiesit on, mutta joo, okei, hyväksytään tää sitten. Eli se ei olekaan pelkkä arvaus sitten. Pete sanoi, että Facebookissa ilmoituksen 0% kiljuu, kai ne maun vuoksi sitä vetelee, joo. Taimessa, että Seppo kiusaa ja kyttää aina. Joo. No mitä Seppo sitten täällä tekee? Tää ei ole rappioti live, mähän en edes juo alkoholia. 4 kuukautta tuli jo, että en ole pisaraakaan alkoholia ottanut. Toki siinä kotikaljassa saattaa olla pieni määrä, mutta ei voi sitä mainostaa. Seppo, sä oot rakkaudesta ja hevonenkin kyttää. Oi. On rankkaa, se on rankkaa. Mulla on kyllä tuo kaapissakin ruokaa, ei mun tarvitse mihinkään syömään lähteä. Että mä oon nyt vähän hyödyntänyt sitä eläkeläistä alennusta kyllä, koska mun mielestä se on aika hyvä. Taas on Seppo, joo niin kynttää. Seppo sanoo, että tämä potentiaalinen rappiolive, kun täällä puhutaan alkoholista vähintään yhtä paljon kuin muistakin rappioliveissä. En mä sitä usko, Seppo, kyllä, mutta ainakaan täällä ei käytetä pahemmin alkoholia. Mutta toki täällä on tätä rappioporukkaa, niin kuin Taimnes ja Seppo, eli siinä mielessä, että enhän mä voi sitä sanoa katsojista, että kuka on rappiolivessä, että voisi sen takia sorsia, että onhan se hyvä, että pääsee tänne normaalilivenkin rappioporukkaa katselemaan ja kuuntelemaan. Ehkä se näin on. Mutta ei mä nyt Seppo tätä sanoisi rappioliveksi, kun en mä koe ainakaan olevani rappiolla missään muodossa. En henkisesti, en fyysisesti, enkä muutakaan. Tämmöistä perustasapainoista eläkeläiselämää. Onko eläkeläiset sitten rappiota? Vanhukset on rappiolla, olisiko näin sitten? Mä en edes pelaa noita peliautomaatteja, mä en juo alkoholia, en mitenkään yleenssyö. Onko mä henkisesti sitten rappiolla? Voi olla, kun mä en ymmärrä näitä kaikkia Palsternakan tekemiä rikosilmoituksia. Voi olla näin, en tiedä. Mutta totta kai alkoholista tupakastakin voidaan puhua, koska se on aika yleinen kuitenkin, voiko puhua nautintoaineesta. Itse en toki polta, enkä soisi kenenkään muunkaan polttavan, mutta kyllä mä ymmärrän, että jotkut polttaa. Eli voihan siitäkin keskustella, Seppo. Katja, mitään olisi sellaista alkoholia, mitä voisi maun vuoksi ottaa, ehkä kahvin sekaan kermalikööri. En tiedä, pitääkö se sekaan laittaa, mutta kermalikööri on ehkä maun vuoksi sellainen. Se on totta. Ja jos miettii sitten, jos ottaa rommia hunajan kanssa, niin hunajahan sen maun siihen tekee. Erittäin hyvin sä oot iän tuoma rappio, ota huumorilla. Siis ikähän pitää ottaa huumori muutenkin. Että ei mua häiritse, vaikka sä sanot mua vanhuksesi ja kurpaksi ja tiedätkö miksi, ei mua haittaa. Jos siltä tuntuu erittäin hyvin sanottu, niin sen kun sanot. Ei mä koe, miksi mä sitä välittäisin mitä. Voit uskoa, kun mä oon 18 vuotta tubetta, niin kyllä mua on sanottu vaikka miksikä siinä aikana. Se oli aika hauskaa, kun yhteen aikaan niin meikäläisen nimissä pistettiin ihmisille viestejä ja jotkut jopa uskoi niitä viestejä, mutta tämä maailma on tämmöinen.
Mä olen esimerkiksi katsonut muutaman kerran Metsämania ja sillä on oma tapansa tehdä myöskin videoita ja joskus tietysti miettii itsekin, että onko hänellä mielenterveys ihan kohdillaan, mutta en mä lähtisi kyllä mitään kommentoimaan negatiivista. Jotkut videot on ihan viihdyttäviä kyllä ja kaikki tietysti ei kenelläpä olisi. Mutta nämä on näitä, me ihmiset ollaan erilaisia, niin se täällä YouTubessa hyvin tulee ehkä esille. Eli periaatteessa Seppo ja Timeless on näitä rappiotupeporukkaa ja sitten mä en oikein tiedä mihin tämä erittäin hyvin sanottu menee, mihin genreen. Ja Katja nyt ei kyllä ole, varmaan Katjakin noita rappiotupeja seuraa, mutta hän ei nyt siinä mielessä ole samanlainen rappiotupe seuraaja kuin Seppo. Ja sitten meillä on semmoisia kick-seuraajia aika paljon ja niin edespäin. Erittäin hyvin sanottu, mä en sano 70 vanhuksiksi. Mutta mietipä, erittäin hyvin sanottu, mä oon ollut kohta 4 vuotta vanhuuseläkkeellä. Eli eikö silloin ole vanhus, kun jää vanhuuseläkkeelle? Sanoppa sinä, Seppo. Sanoppa sinä, Seppo, se, että kun mä olen 4 vuotta kohta ollut vanhuuseläkkeellä, niin eikö mä ole silloin vanhus? Eikö se nyt ole aika selkeä juttu? Kyllä mä hyväksyn sen täysin, että taisi, että hartava pinakolada koktaus on paha kuin paloöljy. Katso, että sekin on 2-piippunen homma. On hyvä, että jos vetää tupakkaa ja alkoholi, niin veroraha tulee, mutta sitten se toinen puoli niin paljon terveyshuollon painottamista. No joo, mä en tiedä, onko sekin turhaa jeesustelua, koska meidän ruokaan työnnetään niin paljon lisäaineita, että meidän kansa sairastuu niistä, että jos terveysjutut olisi, meillä olisi perinteistä ruokaa, olisi kermavoitoa ja täysmaitoa syötä se ruisleipää. Ja sitten, jotka ei kestä ruista, niin vehnä- ja ohraleipää. Tai kauraleipää. Erittäin hyvin sanottu, sanoten luuhaa rappio liveissä. Seppo, miten kuvailisit meidän eron Katjan kanssa ihan omin sanoin. Eli Sepon ero Katjaan. No Katjalla on ihan järkeviä mielipiteitä, Seppo, ja lisäksi Katja yleensä kuulee ja ymmärtää, mitä mä puhun. Katjalle ei tarvitse 2 kertaa yleensä selittää, että se ero siinä on, Seppo. Niin se on ehkä Katjan ja Sepon ero, että Katjalle ei tarvitse monta kertaa selittää, ja Katja yleensä ymmärtää kuulemansa, vaikka jotkut sanat menee sikaisin välillä, niin Katja ymmärtää kokonaisuuden argumentaatiosta. Eli se on, Seppo, selkeä ero. Sä oot vähän semmoinen katsoja, joka kyttää jokaista sanaa, että tuleeko joku pieni virhe sanonnassa ja muuta, ja sitten sä jaksat sitä jauhaa jonkun aikaa aina. Että se on selkeä ero. Eli Katjalla on semmoinen kokonaisnäkemys, mitä joku puhuu ja niin edespäin. Siinä oli se Seppo, selkeä omin sanoin. Seppo sanoi, makkara olisi kielletty vähintään K18 varoitustekstien tiskin takana. No ei se vanhan ajan makkara. Nämä nykyiset on ihan roskaa, se on totta kyllä. On se makkara mennyt huoneen suuntaan. Mutta rasvaa kuuluu suomalaisen ruokavalioon. Toisaalta Katjan ei tarvitse pelätä karjuja. Tuossa kävi niin, että Katja kävi ulkovessassa, se ei kertonut, että vilauttiko se vai käyttikö se pesäpallomailaa. Että jäi epäselväksi tämä asia. Ulkovessathan muuten, jos niitä pidetään siistinä, ok, mutta kärpäset on kyllä aikamoisen raskaita siellä. Onko se, Seppo, sillä tavalla, että se on tuo kärpäsen elämä, niin se on paskan perässä lentämistä, niin onko se vähän sama kuin nämä tupekatsojat, niin paskan perässä lentämistä netissä? Onko se vähän sama asia? Missä paska haisee, niin sinne mennään. Voihan se olla näinkin. Omalla tavallaan, niin kuin monella tavalla, niin kuin esimerkiksi noin Speden leffathan luokiteltiin ihan ala-arvoiseksi roskaksi, ja silti ne oli pirun suosittuja katsojien kannalta. Sama oli Irvinin laulut, että nehän oli niin kuin jotain, no se oli vähän niin kuin semmoista Rillumarei-laulujen perinnettä samanlaista, mutta
Oikeat tietäjät ei arvostanut niitä, mutta kansa tykkäsi. Katsotaan, toi on kompostikäymälä, niin siinä ei ole kärpäsiä, mutta tosiaan olisipa se poltettava WC parempi, mutta siinä vaatisi sähkötöitä. Erittäin hyvin, että runnari arvostaa tubekatsojia. No ei kai se siitä ole kiinni. Jos mä sanon tolla tavalla, se on hyvin totta. En mä arvosta siis kärpäsiikään kovin paljon, mutta ne on tärkeitä kuitenkin. Pitäisikö mun jotain arvostusta antaa siitä, että joku katsoo tubea? En mä tiedä. Sitten mun pitäisi arvostaa semmoisia, jotka äänestää vihreätä puoluetta tai katsoo telkkarista jotain muuta. Seppo sanoo, että aika vähän tulee rappiolivejä seurattua. No Seppo, kun sanot on, niin sehän kertoo, hän aamusta iltaan niitä seuraa. Että eikö se ole niin, jos kieltää, niin se tarkoittaa, että silloin ainakin katsoo. Sä oot itse tämän fraasin joskus kertonut täällä, että jos jonkun asian kieltää, niin silloin se tarkoittaa sitä, että silloin ainakin katsoo. Seppo sanoo vähän samaan tapaan kuin olet hetero 110%. Niin, mä en tiedä, mun mielestä 100% on 100%, siitä ylitys on vähän sitten jotain muuta. Mutta mikä on 100% hetero? Tarkoittaako se, että ei hyväksy muita ihmisiä? Kyllä mä hyväksyn, mä oon hyvin suvaitsevainen muiden ihmisten suhteen, eli mulla on oman linjani, mutta olen hyvin, jokainen saa olla mitä haluaa, ei se mun elämään vaikuta. Katsotaan, täällä vielä linnunpoikasia pikkuvauvat huutelee aamusta, on hyvä, että niillä on ruokaa. Seppo sanoo, että jos joku Minde tai Extra on kännissä sössöttämässä jotain, niin sitten voi olla kontsaa. Silloin saattaa joku aika kuunnella. Okei, sä tykkäät noista mölinäliveistä. Ja mä taas karsastan tuommoista. Mä oon itse tein silloin korona-aikaa aika paljon noita livejä. Ne meni sitten siihen tohon just. Enkä tarkoita mitään määrättyjä henkilöitä, mutta yleisesti ottaen siihen riitely ja päälle huutaminen ja muu, niin mulla into laantui siihen multiliveen, mutta jos mä otan tuommoisia niin toiselle kanavalle kohdennettuja multilivejä, Juhani Hannikin pääsee, kun on suurin piirtein selvinpäin. Viimeksi oli kyllä vähän leijona, mutta se käyttäytyi suhkot asiallisesti. Ja jotain voisi tuommoisia ottaa, palattaisiin siihen vanhaan hyvään aikaan, kun porukka oli multilivessä suhkot asiallisesti. Vähän kaljaa ykköselle ja tämmöistä oli, mutta porukkahan oli asiallista aikoinaan silloin kun alkoi nämä multilivet, niin kuin munkin kanavalla, niin porukka oli erittäin normaali ihmisiä oli siellä ja normaali kuviot. Se on varma, että tuo lama vei paljon työpaikkoja ja teki ihmisille sitä viinan käyttöä enemmän. Että kyllä toi periaatteessa tuo rappiotupe vie äkkiä mennessä, jos sinne menee. Timelessihan on jo syvällä tuo rappios tupessa, mutta Sepollakin on toinen saapas siellä ja vähän hörpännyt tuonne rappioliveen. Katja ei mun mielestä ei kuulu sinne millään tavalla. Seppo, Hannikin on kyllä viihdetty, kun on ryypännyt vain viikon, mutta 2 viikon kohdalla aika raskasta sen toi saman taas. Niinhän se on totta. Mutta periaatteessa Hanni on ihan viihdyttävä, kun se on selvinpäin. Silloin se on ehkä mun mielestä viihdyttävinen, että nämä on näitä. Katsotaan, että jokainen saa olla, mitä on omissa kodeissaan. Siihen loppuu mun suvetsuva, kun julkiset tahot alkaa julkaisemaan seksikeinoja ja verileikkiä lapsille tekopenisten tekoa. Joo, toi on kyllä sairasta tuo. Voi tätä maailmaa. Mutta meillähän oli aikoinaan Sodoma ja Gomorra Raamatun mukaan. Niin Sepon mielestä Hanni on hieno mies. No mä en tiedä, onko hän erikoisen hieno mies, että se taas on, se riippuu miten, mun mielestä Hanni on semmoinen peltiseppä. Mä en tiedä, onko se hieno mies, että ei mun ajatuksessa mitenkään erikoisen hieno mies ole. Kyllä hänelläkin on näitä huonoja piirteitä aika paljon. Se on vaan, että miten on tasapainos, kumpi on enemmän huonoja vai hyviä. Eli se on sama, jos minua sanoo joku hienoksi mieheksi, niin en mä kyllä ole. Mä oon tämmöinen tavallinen äijän käppänä. Niin Seppo, sä oot valtavan lahjakas verbaali. Niin verbaalista lahjakkuutta on Juhanilla. Joo, se on totta, juu. Petri sanoo, jink ja jank. Se on sama kuin Seppo mullakin on tuo verbaalinen lahjakkuus. Se on kyllä ollut aina. Ja se johtuu siitä, että kun nuorempana meitä oli
monta veljestä, niin isoveljille pysty pärjäämään vain verbaalisesti, niin sen takia verbaaliset kyvyt kehittyy ja sen takia luettiin tietosanakirjat ja kaikki tällaiset läpi. Eli verbaalinen kyky mulla on kyllä aika hyvä. Se on kyllä selkeä. Ja se on omalla tavalla, mä en yritä, mitä mä oon tämmöinen kuin mä oon. Ja välillä tulee vähän virheitä ja välillä enemmän ja vähemmän. Taimes sanoi, että tykkää olla silloin tällöin rappiolivessä, en ota sitä niin vakavasti. Petri Horsat juuri näin Timeless. Niin, pitääkö se ottaa vakavasti? En tiedä. Mutta se on omalla tavalla rappiotupessakin on 2 kentreä. Eli meillä on tämä tupepuolen rappiotupettajat ja sitten meillä on kick-puolen rappiotupettajat. Ne on vähän niin kuin eri sakkia. Toki niissä on yhtäläisyyksiä toisiinsa, mutta kick-puolella on eri rappiotupettajat. Onko Tainesi siellä roikkunut lähetyksissä kikin puolella? Ja siellä on myös sama juttu, että mun mielestä tässä YouTubessa on se juttu, jos on rappiopuolella, niin jos mietitään taloudellista puolta, niin jotkut saa lahjoituksia alkoholiin, ne ostaa alkoholia ja pystyy pyörittämään rappiotupeen. Ja tupepuolella se on ehkä näin. Mutta kikin puolella sillä pystyy oikeasti tienaamaan. Eli kyllä mä sitä mieltä olen, jos on hyvä rappiotubettaja, niin kannattaisi mennä kikin puolelle tekemään rappiolivejä. Ja sitten jollekin pottukoiralle kylään, niin saisi mainetta kanavalle ja niin edespäin. Näinhän se kulkee. Eli aika monet on sama kaava, että ne on aloittanut kikin puolelle ja sitten ne tekee livejä ja menee jollekin pottukoiralle kylään, ne saa siitä mainetta ja sieltä tavalla. Sitten ne saa rahaa tilille. Pete sanoo, että ei kai kikissä ole multilivejä, en ainakaan nähnyt. No on niitä sielläkin jonkun verran, mutta se kikin perustuu siihen rappioon enemmän, että siellä mennään pitkin maailmaa ja kamera ojossa. Mutta kikissä tietysti vaatii vähän. Rappiotupessa riittää, kun istuu sohvalla ja joku lahjoittaa kaljaa. Että sen verran viittii kaupasta hakea, niin se on kyllä totta. Että YouTuben rappiotupe on laiskan ihmisen rappiotupe, mutta kikissä joutuu oikeasti nostamaan sohvalta ylös ja menemään kyläilemään ja menemään kauppoihin hökälöimään ja tonne. Että se on totta. Että siinä on se ero. Mutta selkeästi ne on 2 eri kentreä ja Timeless ei ole kikin asiakkaana. Vielä Timeless. Sä unohdat siihen laittaa perään vielä. Erittäin hyvä, että kikin puolella on pro-rappiostriimaajat. Joo, näin se ehkä on, kyllä. Eli siellä jopa tehdään elinkeinoa tuolla rappiotubettamisessa, mikä mun mielestä on mielenkiintoinen konsepti. Itse minusta ei olisi. Ei edes nuorempana, kun mä en osaa ryyppää sillä tavalla viinaa monta päivää, mutta joo. Että osalla noista porukasta ne tekee toimeentulossa rappiostriimaa juomalla viinaa ja sekoilemalla. No on se kyllä maailman mielenkiintoinen. En olisi kyllä voinut uskoa tätä 10 vuotta sitten. Muistakaapa yläpeukut, 16 yläpeukkua, mikä on valtava määrä, mutta kyllä tuo 20 kuulostaisi paremmalta. Viimeksi mulla oli tämä lähetys, niin siinä lähetyksessä oli 12 yläpeukkua ja sitten mä katsoin tunnin päästä lähetystä, vähän reilu tunnin päästä, niin siinä oli 15 yläpeukkua. Et jälkikatsojat on näköjään pistänyt myöskin yläpeukkuja. Kiitos jälkikatsojat myöskin, että tämmöinen höpöttelykin vie puree niin sanotusti. Ja täällähän ei siis oikeasti ole mitään agendaa eikä sanomaa, että tämä on vain tämmöistä periaatteessa saattohoitoa vanhukselle, niin kuin erittäin hyvin sanottu, tässä mainitsikin jo aikaisemmin. Eli siis minä sanoin tämän saattohoidon, mutta hän puhuu vanhuksesta, niin se pitää paikkaansa. Saattohoitoa vanhukselle, niin sanotusti. Taasko Katja on vessassa? Hyväksytään Sepon kommentti. Tämä taas karsi. Seppo sanoi, kyllä se viina sunkin tilaajat on tehnyt ja 200 katsoja oli sun aamuisin vetelit viina. Joo, tällä kanavalla se pitää, mutta Seppo ratikat on tehnyt ne tilaajat. Että jos puhutaan tästä, niin kuin jos YouTuben puolella tekee videoita, jotta alkoholiin, se katsoja tilaajamäärä
kohonee johonkin 3000 korkeinta, 1500 aika normaali. Paljon jos Petri Hourulalla on tilaajia tuolla kanavalla, niin se on varmaan aika normaali, jos tekee pelkkää rappion liveä. Niin se on se normaali määrä. 3000 on aika paljon. Mä en tiedä, onko yhtään pelkästään YouTubessa olevaa rappiostriimaa, jos 10 000 tilaajaa, niin Mutta joo, totta kai tuommoiset alkoholin käytöt kiinnostaa. Tämä on se, että Kikin rappiostriimat jo sijoittaisitko. Kati lähti vessaan rapiin satiaisiin. Seppo, sä oikein, sulla on noin monta tilaajaa. Mulla on siis tällä kanavalla 12 500 tilaajaa, Seppo. Eli kuuntelepa, Seppo, nyt taas nämä jutut kokonaisuutena. Katsotaan Sepolle nyt tarkka määrä, tämän kanavan tilaajamäärä. Tuossa on Sepolle faktaa. Eli noin mitä mä sanoin, noin lukemat, niin nehän kertoo sitä yleisestä linjasta, mutta tämän kanavan tilaajamäärät on Seppo tossa. Ai niin, se pitää väliluonti, että Seppo osaa lukea. Katsotaanpa uudestaan. Tuleekohan tuohon näin? Pannaan pari pistettä väliin. Noin. Seppo sanoi, että ok, muuten sen verran, että kanavan alkusysäys ekat 3000 oli viinaa. Ei kyllä ollut, Seppo. Se oli oikeastaan se, joku 1500 oli, 2000 oli sitä, mutta sittenhän mä aloin tekemään noita ratikkaa. Siis mähän olen tehnyt tälle kanavalle kaikennäköistä videoa aikaisemmin, että ei ollut, mä en aloittanut mistään multiliveistä tätä kanavaa. Et siinä Seppo meet vähän metsään nyt. Ja sitten mä katsoin tuossa Pohjanmaan kanavalla, niin siellä on 3789 tilaajaa ja sehän perustuu kaikkeen muuhun kuin näihin multiliveihin. Mutta Seppo ei pidä sun sanomassa paikkaansa, eli tällä kanavalla oli videoita aika paljon ennen kuin alkoi mikään multilive. Mutta kyllähän sillä multilivellä oli iso vaikutus silloin tietysti, totta kai. Mutta nehän katsojat on monet lähtenyt pois, että se on vaihtunut. Ja mun mielestä hyvä näin. Tai myös kysyi Kate, joka lenkkeli koiruksien kanssa. Kate, sen on huomannut, että jos liikaa kommentoida, niin muut teesi tuskalla. Joo, se on monessa livessä, että joku on aktiivinen, muut ihan kattelee ja ihmettelee, se on totta, mutta jos tuntuu, että pitää kommentoida, niin siitä vaan, ei kai se. Petellä on 1338 tilaa. Joo, se on tuommoisen livettämisen aika semmoinen normimäärä, että suurin piirtein noin paljon tulee tilaajia. Ja siellä on Seppokin yksi tilaaja Rappiotuben tilaajana mukana. Eli Rappiotupella ei oikein yli 2000 kovin helposti pääse, pitää olla muutakin sisältöä, jos tarvii sitä tilaajamäärää, mutta Petellä on suosittuja varmaan noin rappiolivet, niin mitä sitä tyyliä vaihtaa. Eihän kaikki halua tehdä videoita kaikista. Petestä on siinä 10-20 lähtenyt, kun on harvemmin riimaille. Ai juu, kyllä ne vaihtelee aina. Ja kesällä on aina hiljaisempaa toi homma. Mutta tässä nyt on Sepolle aika kattavasti kerrottu, että Seppohan yritti tuosta varmaan vääntää jotain negatiivista taas vaihteeksi, mutta Seppo onnistui aika huonosti, sanoisin näin. Koska mä tiedän, Seppo, faktat ja sulla on pelkkä arvailua. Ootko sä tätä ajatellut? Ja kesällähän se hiljastuu tämä YouTube aika paljon. Mutta jos haluaa niin Rappiotuben rahaa, niin kannattaa mennä Kikin puolelle ja hakeutuu jonkun tunnetun striimaajan seuraa striimailleen. Sillä tavalla pystyy toimeentulon saada, mikä on aika hurjaa kyllä. Mutta ei sekään tietysti ikuista ole. Ei tuommoisia pottukoiria kuitenkin joka päivä synny, että se vaatii tietynlaisen. Pitää muistaa, että pottukoirahan aloitti YouTubessa kalastusvideoilla ja niin edespäin, että omalla tavalla hän haki sen potkun sieltä muualta. Seppo sanoi, että sä väännät aina nekaksi kaiken mun sanoma ja oletat, että taustalla on joku paha tarkoitus. No totta kai, Seppo, sulla on, kun sä oot tänään kanavan vihaaja. Älä nyt rupea ittees peseen puhtaaksi. Sä on selkeästi ollut tämän kanavalla vihaaja alusta alkaen. No jossain vaiheessa olit jossain mielenterveyshäiriössä, niin olit jäsenenä, mutta se oli varmaan joku, että sä
halusit sillä käydä jotain jäsenvideot katsomassa, että saisit sieltä negatiivisuutta. Eli se on ehkä Seppo semmoinen juttu, mikä siinä paistaa. Mä en oikein ymmärrä, miksi sä muuten ottaisit tämän kanavan jäsenyyden. Ei siinä ole mitään järkeä, koska sä olet vihakatsoja. Eli sä et ota kanavan jäsenyyttä sen takia, että sä kannustat kanavaa, vaan sä otat sen takia, että sä olet vihakatsoja. Eli jos sä löytäisit jäsenvideosta jotain kattonut. Seppo, sä oot ihan kehotin olemaan rehellinen sen edessä, mikä ihmisiä kiinnostaa. Mutta ihmisiä kiinnostaa niin eri asiat, ja se on näin tietysti. Eli jos meikäläisen kännivideot haluaa nähdä, niin niitä ei löydy, kun ei niitä tule, kun mä olen raitismies. Ja se ei ole, mun mielestä se ei ole oikein hyvä settiä tässä iässä ryypätä kameraa edessä. Vaikka ei sillä sinänsä ole mitään merkitystä, mutta se vaan ei mua huvita se. Seppo sanoi, että en ole elämässäni katsonut ainuttakaan sun jäsenvideo. No mä en kyllä nyt, Seppo. Meinaat sä, että sä et olekaan vihakatsoja. Tämä on vaikea asia. Mä oon selvästi luokitellut sut vihakatsojaksi. Jotkut mä oon luokitellut vihakatsojaksi. Pete nyt ei ainakaan vihakatsoja. Taine saattaa olla vähän kiikun kaaku. Taine saattaa osittain olla vihakatsoja. Ja osittain sitten semmoinen, että hän täällä kuuntelee näitä juttuja, että sen aikaa, kun jossain aukeaa rappiolive, hän lähtee sitten sinne, mutta Katja tai niin joku uutio, että Portugali joku toinen alkoi elää pelkää veden antimilla viikon. Järven antimilla. Se tarkoittaa kalastusta ja vettä, joo. Tämmöiset, että jotkut tekee kuulemma tekoälyrahaa, kuinkahan ne osaa ja älyää. No en kyllä tiedä. Teet pundisoit pottuja vaan oikein tuo pitkäikäinen, harvalla kestää terveen suuppuputkia. Se on totta, joo, se on raskasta toi. Ryyppäinen vaati urheilijan luonnetta. Nykänen oli hyvä juoppo, kun se niin oli urheilutausta, mutta ei sekään sitten elänyt kovin pitkään. Ne keuhkokuume taisi viedä. Ja monestihan nämä keuhkokuume menee niin kuin Armi Aavikko ja muu, niin se kertoo, että jos on pitkä ryyppiputki, niin tuo keuhkokuume on aika. Erittäin hyvin sanotte, Seppo sain enilleen. No en mä sitä tiedä, saiko. Vai sainko minä? Kumpi tässä sai? Mä oon pitänyt Seppoa vihakatsojana. Niin Seppo väittää, että hän ei ole. Eli Seppo on ollut jäsen katsomatta jäsenvideoita. Niin mä en edes ajatellut tämmöistä vaihtoehtoa, miettikää. En ajatellut, että Seppo olisi kannustuksen vuoksi ollut jäsen, niin mä en edes ajatellut tämmöistä vaihtoehtoa. Erittäin hyvin. No kysytään katsojilta, saiko Seppo enilleen. Kysytään, pääses mä tuosta. No miksi se pomppasi nyt? No, miksi tämä pomppii koko ajan? Plusmerkki. Taas se pomppasi tämä ruutu. No niin, aletaan kysellä tuosta. Ja mulla on tässä hyvä taas, mä en pysty itse tuohon äänestämään.
Nyt täältä ei pääse tuohon. No nyt se on kysytty tuolla erittäin hyvin sanottu. Seppo, nyt jos roikun puolissa naamurissa, joten tuli juuri tietenkin korona-aikaan taustamenun viriksi, tuli hyvin aktiivisesti, niin miksei työstä jäsenmaata antaisi pientä tukea palkintoa. Voit kutsua sitä mielenhäiriöksi tai miksi vaan, mutta viha on kyllä todella huono termi kuvaamaan sitä, jos vittuille sulle täydet typeristä ja vääristä mielikipiteistä. Okei. Erittäin että Seppo ei saanutkaan nenille, kun jalo on ollut. Okei, joo. No ei näitä tiedä siis näitä katsojia aina, että se on vaikea sanoa siitä, että millainen katsoja on. Että monesti kommenteista ei tiedä. Ja se on tietysti netissä se, että jos joku kommentoi tuossa satissa, kun ei siinä ilmeitä eikä mitään muuta, niin eihän sitä voi tietää. Jotkuhan saattaa kommentoida nasevasti ainoastaan sen takia, että ne haluaa kommentoida nasevasti. 17 ääntä tuli jo nyt. Jumalauta, nyt oli aktiivi. Seppo veti äänestäjiä nyt. Niin Katja, sä oot niin oli ja mäkin kettutyttö. Juu, totta. Ja Petri Houro oli Danin poika. Petri Lipsanen. Näin nämä menee. Juu, ja Timeless oli Pöllönpoikainen. Että kyllä tässä niin tämmöisiä on aina tämmöisiä hauskoja juttuja, mitkä ei nyt elämää suurempia kuitenkaan ole mun mielestä. – 45 paikalla, ottakapa äänenne. 20 ääntä on semmoinen sopiva määrä ja kun nyt 20 yläpeukkua. Jos yläpeukkua tulee lisää, niin sitten äänestyskin voi olla pitempi. Tämmöiset Katja oli ketun häntä kainalossa. Niin. Katja, tämähän on olla viihdyttävä, ei tämä mikään tosikkokanava. Juu, tämä on semmoinen, ei tämä ole poliittinen eikä muukaan. Tämä on tämmöistä tyhjänpäiväistä höpöttelyä ja huumoria. Että se on mun mielestä tämän kanavan vahvuus, että tämä kuvastaa mua aika paljon, että ei ole mitään niin kuin isoja agendoja, että mä höpöttelen tässä niitä näitä. Siis mä höpötän mitä sattuu ja Seppo kuulee mitä sattuu, niin tämä on omalla tavallaan hyvä yhdistelmä, niin huumorikanava. Sehän tämä on. Ei ole mitään tarkoitusta mitään kenenkään elämää muuttaa ja muuta. Yksi ääni vai vielä, niin lopetamme äänestyksen, kun yläpeukkuja on 20. Eemi, kuka Seppo nyt on enilleen saanut, on Sepolla jaksamista. Niin mä en tiedä, onko saanut. Kohta me näemme tämän äänestyksen. Ja sehän on Eemeli Seppo hovimestari, kun hän on ollut kanavalla jäsenenä ja mä oon luullut, että se on ottanut jäsenyyden, kun se on vihakatsoja. Eli se on ottanut sen takia, että se vaan käy tutkimassa jäsenvideoita ja mä oon saattanut erehtyä Sepon suhteen. Eli katsotaan nyt, mitä Satti on mieltä. Vai tämmöiset kokoomus meinasi unohtua mainita. No ei se ihme, että kokoomuksen kannatus laskee, kun Taimesi vouhottaa siitä joka lähetyksessä. Kohta Orpo soittaa Taimesi, että lopeta se kokoomuksesta puhuja, että kohta meidän äänestäjät on kaikki mennyt perussuomalaisiin. Katjat välillähän voi ottaa kantaa myös poliitikkojen juttuihin. No tämähän se Katja on juuri, kun mä kerroin, että itse en käytä alkoholia, mutta voinhan mä siitä puhua. Niin kuin en itse ole poliittisesti aktiivinen, mä voin puhua siitä. Ja nyt on 21 yläpeukkuja ja 21 ääntä ja katsotaan mikä Sepon kohtalo tässä nyt sitten on. Saiko Seppo nenilleen? Ei, runnari sai nokilleen 55%. Oho. Toiseksi tuli Timeless Nolo kaikesta huolimatta 31%. Ja kyllä nokkapunaisena nyt 14%. Äänestyksen tulos 22 ääntä. Eli Seppo oli siis
Ei saanut Seppo nyt nenilleen tässä. Mutta ei tunneta kaunaa. Tämä oli Satin näkemys ja hyväksytään tämä. Timelesskin sai hurjan äänivyöry. Joo. Piti laittaa joku kolmas vaihtoehto tuohon, että jos ei halua kumpikaan vastata tuohon tai kumpaakaan vastata, niin Timeless on sitten se vihreä kortti siellä. En voinut laittaa Katjaa vihreäksi kortiksi, ei olisi oikein sopinut. Seppo sanoo, että kaikki äänivyöryt on ansaittuja. Niin, se on näin. Mä hyväksyn tämän täysin. Eli täällä ollaan nenä kipeänä nyt, ei auta pirukaan. Ei joudu nyt allergiasta sitten. Eli kai se on hyväksyttävä, että Seppo ei ole vihakatsoja. Mun on pakko se hyväksyä, mutta mä oon koko ajan käsittänyt Sepon vihakatsojaksi. Se on vaikuttanut myöskin, miten mä oon Sepon viestejä lukenut. Seppohan lukee vähän, mitä sattuu välillä. Se ei kuuntele, mitä mä puhun, mutta ymmärrän toki sen. Mutta joo. Emeli kysyi, että onko Timeless ehdolla tulevissa vaaleissa. Onko muuten nyt ollut semmoista ollenkaan äänestystä, että Rappiotupe kuningas ei ole semmoista ollut, niin siellähän Timeless voisi ehdokkaana olla kyllä. Oliko se nyt, että toi Kemppainen taisi voittaa silloin Rappiotupe-äänestyksen? Niin pitäisikö semmoinen olla uudestaan ja Timeless sinne ehdokkaaksi? Niin se voi olla, että kerää pisteitä kyllä. Katja sanoo, että tässä nähdään, että onko rehellistä jossain muissa tutkimuksissa vähän eri settiä. Pete sanoo, että on Emeli. Katja Runnari olisi tässä voinut manipuloida, mutta ei hän tee niin. En tee, mä äänestä itse noista. Mun pitäisi eri tuolla Pohjanmaa-kanava tunnuksella tulla äänestää, mutta en viitti nähdä sitä vaivaa. Että sen verran laiska ole, koska ei näillä äänetyksillä ole mitään merkitystä, mutta tänä aamuna sitten täytyy hyväksyä se, että Seppo ei ole vihakatsoja. Kai mä nyt hyväksyn se. Ja hei, Seppo ei ole vihakatsoja toistaiseksi, muistakaa tämä. Ei se vielä tee Seposta puhdasta pulmusta, jos ei tähän mennessä ole vihakatsoja, niin hänhän saattaa vielä kääntyä vihakatsojaksi. Sekin on mahdollista. Ja silloinhan se periaatteessa on sitten se alkuperäinen ajatus, mutta katsotaan nyt. Emeli äänestää Kanadaa. Joo. Äänestys on Emeli loppunut jo, että periaatteessa, no joo, saat sä toki äänestää Kanadaa, mutta äänestys kyllä loppui jo. Nythän tuo Eppu Normaalit kai tekee viimeisen keikkansa ja kun mitenkä vei viimeinen, toi Danikin on tehnyt viimeistä keikkaa, se ties kuinka kauan ja mä en tiedä, onko Paula Koivuniemenkin lopettanut jo viimeiset 20 vuotta, mutta kyllä mä luulen, että tuo Eppu Normaali vie saa itsensä lavalle. Vaikka aika vanhan näköisiä äijiä ne kyllä alkaa olemaan jo. Katsotaan vähän politiikkaa, jos siellä pitäisi olla asiantuntija, kaikki julkiset pois sieltä. Niin, mutta nuo asiantuntijatkin Katja valitaan poliittisen perustein, että sanotaanko kaikki melkein asiantuntijat on poliittisen perustein äänestetty tai valittu tuonne virkoihinsa, että se asiantuntija se ei tuo mitään lisää tuohon asiaan. Ja kansa päättää kansanedustajat, ei siinä mitään epäselvää kyllä ole. Jos sä Katja meinaat, että julkikset pois sieltä, että asiantuntijat valitsisi, niin silloinhan se olisi kansanedustaja, vaan se olisi puolueen edustajia. Eli kyllä kansan äänellä olisi merkitystä, jos sillä olisi merkitystä. Täysin nolo on adjektiivi, jolla kuvaa tilannetta, jossa henkilö kokee häpeää, kiusaantuneisuutta tai epämukavuutta. Tällä kanavalla olo on minulle koulutusta elämän oikeisiin haasteisiin. Joo. Huomenta vaan Jaana. Jaana ei pääse YouTube-studioon. Mikäs siellä sitten on ongelma? Tuossa YouTubessa tuossa välillä oli vähän probleemia. Mulla oli tuolla toisella kanavalla, niin se ei noita
reaaliaikaisesti näytä näitä osallistujia, mutta jälkikäteen ne näkyy sitten, että siinä on joku ihme tulppa kanssa siellä. En tiedä. Periaatteessa tämmöinen hyvän 2 kanavan taktiikka on ihan hyvää. Katsotaan tuossa, jos Pohjanmaan kanavalle pitää Suomen Multilive, missä ystävän Peltiseppä täältä Riihimäeltä olisi halukas tulemaan, niin voisin ehkä pitää hänelle semmoisen, sanotaanko, terapeuttisen lähetyksen. Mutta mitä kännilähetystä en kuitenkaan tee, että se on varma. Ei saatu Janne YouTube-studiossakin jo Seppo Hovimestari. Katsotaan, että kyllä täällä kolvotaan kaikki persujen kannattajiksi, ettei kaikki mene päin persettä. Onhan tämä Taimesi kokoomus ja minä olen vapaa puoluepolitiikasta. Jos mä jotain äänestän, niin kristillistä puoluetta, koska niillä oli hyvä slogani täällä Toini Kankaanniemellä, että nussittuna nukkuisit paremmin, niin eihän tämän parempaa slogania voi poliittisella puolueella olla. Kun ihmiset, me ollaan vähän tämmöisiä eläimellisiä kuitenkin. Mutta toisaalta Toinihan lähti sitten persuihin. Oliko se Toimi Kankaanniemi vai Toini, jompikumpi? No Kankaanniemi kai ai hänäkin. Taime sanoi, että olet enemmänkin väriltäsi sininen. Mikä se sininen sitten on? En ole niin perehtynyt puolueeseen. Siis mä tykkään keltaisesta väristä, Taimesi. Keltainen on mun lempiväri, eli jos mä ostan vaikka sanotaanko jotain tuotteita, missä on keltainen väri, niin mä ostan sen keltaisen ja sitruunasta tykkään ja niin edespäin. Eli keltainen on mun väri, mutta miesten vaatteet on vaikea saada alushousuja keltaisia, että tyydytään mustiin. Seppo Hovimestari sanoi, että olen tainnut Jaanan kanavalla kommentoida joskus yhden kommentin ja heti pannit. Mutta Seppo, pannit on aina ansaittuja. Eihän siinä kahta sanaa ole. Katesat kristillisdemokraatit on hyvä puolue myös. Katesat, onkohan minun puhelin hajoamassa, kun tässä puhelimessa räpsyy sinun kanava, mutta telkkarissa kun katsoo, ei räpsy. No se voi, koska Jaana olet viimeksi sammuttanut puhelimessa, eli puhelinta kun käyttää, niin se pitäisi väli sammuttaa. Eli se voisi päivittää. Koitapa sammuttaa puhelin ja yritä uudestaan, niin voipa toimia. Tuossa puhelimissa tulee noin muistit ja muut täyteen turhaa paskaa, mutta puhelimen sammutus auttaa monesti. Eimin saa Toimi Kankaanniemi. Katja sanoo, niin joo, se persujen voikukka nyt paljastuu. Onko persuilla voikukka vai? Mä en olisi ajatellut tuommoista. Persuilla voikukka. Mitä helvettiä. Katsotaan mikä on tuo sininen puoli. Mä en tiedä yhtään mikä se on. Sininen puoli aate laitetaanko? Sinimustaaksi se tarkoitat? Poliittinen suunta oikeisto, siinä menee jo metsään. Mä en ole mikään oikeisto. Mun mielestä oikeisto riistää köyhiä ja huono-osassa. Eli siinä mielessä oikeisto on aika väärä kyllä. Mä en ole koskaan ollut mikään oikeisto. Mä en ole ollut aina köyhä työntekijä ja sitten köyhä eläkeläinen. Mä en ole koskaan ollut niin sanottu varakas, niin ei tuo oikeisto kyllä kuulosta hyvältä. Ja tämä nykyajan vasemmistohan ei ole mikään vasemmisto, niin kuin entisaikaan oli Arne Saarinen ja kommunistit. Emeli ei ole vielä silloin syntynytkään, kun oli Arne Saarinen ja kommunistit vallassa, niin se ajoi ainakin Suomen kansalaisten puolelle. Toki se oli vähän liian Venäjän myönteinen, se oli se huono puoli. Dedi sanoi, että keltaiset kalsarit on hyvät peiteväri märälle pierulle. niin riippuu vähän minkä värissä on se pieru. Lievä euroskeptisyys. Mä en ole kyllä euroskeptinen. Mun mielestä eurokolikko on parasta, mitä mulla on tapahtunut. Katsotaan, että minkään sinimusta lähde, vaikka Tuukka Kuru osaltaan oikeaskin. Reospiiri sanoi minulle Emel, lukee tossa, mutta moi Emel, ja minulle Emel, tuli toi Suomesta.
Arvot, isänmaallisuus, vakaus, uudistusmielisyys, yrittäjyys. Joo, toihan on ihan hyvät, noi on hyvät arvot. Isänmaallisuus, vakaus, uudistusmielisyys ja yrittäjyys. Nämä on hyviä arvoja kyllä. Poliittinen suunnan äärioikeus, toi on huono, mutta se radikaali nationalismi on kyllä mun mielestä hyvä. Keskeiset aatteet, etnofuturismi, en mä tiedä mitä se tarkoittaa, en osaa sanoa. Traditionalismi, en tiedä. Voimakas kansallismielisyys, hyväksyn tämän kyllä. Joo, eli kyllähän tuossa Sinimustalla on selkeästi hyviäkin ajatuksia, mutta toi äärioikeistolaisuus ei ehkä ole mun juttu kuitenkaan, tai oikeistolaisuus. Hova sanoo, että kyllä tämä Suomen kansa ensin ja Marko de Vitton politiikan väriläiskä, niitä touhua sai nauraa. Harmi, että kuihtuisi sisäiseen riitelyyn. Toihan se on näissä pikkupuolueissa, just kun päästään vähän niin kuin vallan kahvaan, ne alkaa riitelemään keskenään, kun ei ole sitä nokkimisjärjestetty ennen kuin puolue on perustettu. Että silloin kun puolue perustettui, pitäisi tehdä nokkimisjärjestys. Mutta samalla laillahan kävi tuo, kun Soini veti perussuomalaisiin, sekin hajosi niihin keskinäisiin riitelyihin. Ja nyt en tiedä, miten tämä nykyinen, onko Purralla voimaa pitää kasassa. Taas olet voikukka saadessaan yhdenkin paikan pialta, sä olet menettänyt pelin, vain kaivinkone auttaa. Tuo voikukkahan on hyvä salaatti, se on hyvin terveellistä ja maistuvaa myöskin. Maistuu ihan salaatille. Mähän olen lähetyksessä syönyt tuon voikukan. Innosta puhkuen vielä. Deadpoolissa, että nykyään kaikki on joko on tai ei ole välimuotoa. Se on muuten totta. Se on ehkä se ongelma, että kaikki haluaa jotain ääripäitä olla, että se välimuoto olisi se paras ehkä. Eemeli, sä oot runnari, olemme tällä kanavalla oikeistoa. No Eemeli, et sä kyllä oikeastaan ole oikeistoa. Sä voit ajatella oikeistolaisesti, mutta kyllähän sä olet niin kuin köyhä työntekijä. Periaatteessa Eemeli olisi niin kuin vasemmiston edustaja muuten. Eli käytännössä Eemi on elintarvontaa, sä oot vasemmistolainen, etkä oikeistolainen. Eli oikeistolaisilla on hyvä koulutus, hyvät työpaikat ja sähköautolla hurrutellaan ja niin edespäin. Katselet kommunisti, sosialisti eikä fasismi ole ikinä toiminut missään maassa. Eikä toimi persusmikaan, Katja. Ei mikään, joka on liian tiukat noin säännöt, ei tule toimimaan. Ja sitten kun ihmiset on erilaisia, niin se menee siihen riitelyyn ja vallanhakuun. Ei, se on totta, mutta puhuinkin tästä kanavasta. Mutta tämähän on Emeli poliittisesti puolueeton kanava. Eli se, jos minulla on täällä satissa porukkaa, niin eihän se tarkoita, että tämä kanava on, en mä ole mikään persukanava, en ole persuja äänestänyt ikinä elämässäni. Eli siitä pohjalta, Emeli, en ole persuja äänestänyt ikinä elämässäni. Toki viimeksi silloin äänestämässä, kun kävin, niin mä äänestin silloin itseäni. Eli tarkoittaako se Emeli silleen, että on persu, kun äänestää itseään? Kun en mä löytänyt hyviä ehdokkaita, niin mä äänestin itseään. Niin. Seppo sanoi, että eikö Jussi Halla-aho ole persu pressavaaleissa? Mä en kyllä muista, oliko. Mä muuten kävin presidentinvaaleissa äänestämässä. Oliko se Halla-aho siellä, kun äänesti? Voi muuten olla näin. Mä muistin Seppo väärin. Mielestäni en ole äänestänyt. Mä unohdin presidentinvaali. Joo, se on totta. Toisaalta poliittinen valta on vapautta samanmielisille ja Seppo sanoi, että no toki oli. Joo, mä taisin äänestää muuten Halla-aho presidentiksi, joka jälkikäteen oli iso virhe. Eli mä olen siis äänestänyt 2 kertaa presidentin vaaleissa ja toinen oli silloin joskus 80-luvulla. Kukahan se olisi ollut pressaehdokkaina? Oliko se niin, että Holkeri oli toinen ehdokas ja olisiko Koivisto ollut toinen? Silloin taisin käydä äänestää Koivistoa. Olisiko ollut näin? Oliko Holkeri
Koiviston vastaehdokas joskus. Niin 2 kertaa olen äänestänyt presidentin vaaleissa ja sitten näissä eduskuntavaaleissa olen äänestänyt. No silloin mä äänestin itseäni. No voiko sitä laskea äänestämiseksi? Ja Eemeli ei sitä tiedä, että tuliko ääniä muita. En tiedä oliko täällä muuten joku kävi. Hei, Eemeli sai useamman äänen. Mä muistan, että ystävämme Kanava myöskin teki videon, missä hän kävi meikäläistä äänestämässä. Eli ainakin 2 ääntä Eemeli tuli. Eli se on valtaisa äänivyöry periaatteessa. Muista ei ole tietoa, mutta 2 varmistettua äänestäjää oli. Miltäs kuulostaa, Eemeli? Joo, eipä noita muista, kun en ole silleen poliittisesti aktiivinen, niin en mä noita muista, että kuka oli ehdokkaan. Eemeli, kyllä sitten äänestänyt rautarunnariin. Kyllä Eemeli on myös epäluotettava henkilö. Taisi että minä äänestin presidenttiä ja seuraavaksi äänestää, mikä asettuu ehdokkaaksi. Katja, sä oot mäkin teen aivopesua hyvän puolen. Jos opettaa koko maailman sosiaalitoimista olemme, niin sitten riittää eläkeläisen, vammaiselle, sairaanhoitoon, poliisille, pelastuslaitokselle. Ja Katja, ikävä sanottuissa, mutta olet väärässä, Katja. Koska vaikka sen muun maailman pelastaminen loppuu, niin ei niitä rahaa jää eläkeläisille. Edelleen aina on se tilanne, että ei voida antaa. Eli ei se tee köyhistä rikkaita, ettei rahaa työnnetä ulkomaille. Toki se parantaa tämmöistä yleistä työllisyyttä, voi parantaa ja tämmöistä yleistä hyvinvointia, mutta ei ne rahat edelleenkään ohjaannut tuonne eläkeläisille ja vammaisille. Sitten tehdään jotain hulluja muita hankkeita. Ja poliitikkojen palkat nousee ja päättäjien palkat nousee ja niin edespäin. Se on niin kuin semmoinen naivistinen ajatus, että jos rahaa ei nyt työnnetä ulkomaan, se käytetään köyhille ja sairaille ja vammaisille. Ei se mene sillä tavalla. Ei se mene sillä tavalla, valitettavasti. Kaikissa järjestelmissä kaikissa on se, että köyhät voi huonosti sanoa, mikä on tilanne ja miten paljon rahaa tai vähän, niin aina köyhät ja vammaiset eläkeläiset kärsii. Että niistä nipistetään aina, jos nipistetään. Ja sitten jos saadaan enemmän rahaa, niin niitä asioita ei korjata, vaan sitten taas seuraavan kerran, kun menee huonosti, niin nipistetään. Että näin se menee. Eli Katja toi sinun ajatuksen naivistinen, se ei ole realismia, mutta ymmärrän toki tuon sanoman tuossa. Ihmiset runnari luota kanavaan. Seppo, sä oot kansanedustaja niin paskasti, että pitäisi vähintään 2-kertaista palkkaa, jos saisi kunnon tekijöitä ehdolle. No joo. Niin. Niin Seppo, mutta kansa äänestää kuitenkin. Kansa äänestää. Eppu Normaali menee ehdokkaaksi, niin se valitaan eduskuntaan. Näin se vaan on. Seppo, sä ymmärrät tämänkin, että jos joku Eppu Normaali menee ehdokkaaksi tai JVG menee ehdokkaaksi eduskuntaan, ne valitaan saman tien. Ei siinä tarvi palkasta riippumatta, niin ne valitaan saman tien. Ja mitäs nyt on urheilijat, onko meillä mitään saavutuksia urheilijoilla? Saaka Vanninen menisi eduskuntaan, niin se äänestettäisiin sinne, tai mitä näitä nyt on. Olisiko jopa Krista Tervoni selkeästi kansanedustaja aineesta? Eemeli äänestä Seppu Normaali. Miten mä jotenkin Eemeli arvasin tämän? Taivasat, puhutaanko jalkapallosta? Ootko sä Taimisi liittynyt potkupallosarjaan vielä? Siellähän olisi vielä mahdollisuus sullakin näyttää, onko sulla mitään kykyjä tämmöisessä niin oikeassa tapahtumissa. Laitetaan muuten linkki vielä tämän kerran vielä tonne ei nyt ole väärä sivu. Ei.
Eli tuosta kannattaa liittyä tuonne Premier Fantasy ja tehdä joukkueeseen, ja tuosta linkistä sitten pääsee mukaan. Tämä on Taimesin viimeinen kutsu lennolle, niin sanotusti. Viimeinen kutsu Taimes lennolle nyt tuli tässä. Mutta tämä on sitten halpalentomatka, että älä sitten odota suuria tuosta. Ovaan äänestänyt aikoinaan Mato Valtosta eduskuntaan. No joo, tätä mä just tarkoitin. Seppo on myös vähän naivistinen. Se ajatteli, että palkkojen nostamaan saataisiin oikeita tekijöitä, mutta kansa kun äänestää Seppo. Mä oon muuten sitä mieltä, että äänioikeus pitäisi ottaa pois yli 65-vuotiailta tai 60-vuotiailta, niin äänioikeus pois. Toki jos miettii, että sitten ei kukaan aja eläkeläisten asioita, ei niitä aja nytkään kukaan. Eli mun mielestä, niin kuin, jos mietitään, että alle 18-vuotiaat ei saa äänestää, ja mun mielestä yli 60-vuotiaatkin voisi ottaa äänioikeuden pois. No multahan se käytännössä onkin pois, kun en mä äänestä, mutta tai en mä tiedä 60, 65 ehkä. Vai olisiko se 70 raja? Mikä olisi Seppo se raja, kun otetaan äänioikeus pois? Sepoltahan se saattaisi ottaa nytkin pois, ettei Seppo normaali äänestä, mutta. Ei kun Eemelihän se oli, kun Seppo normaali äänestä. Eemeliltä voisi nyt jo ottaa. Seppo, saat naisilta ääni pois, se riittää, niin perussuomalaiset olisi pääministeripuolue ikuisesti. Meinaatko näin, että naisilta äänioikeus pois, mutta onhan täällä meillä tämä sovinisti, tämä Katjakin nainen, että meinaatko, että naiset vaikuttaa noin paljon? No ainakin noissa vihreissä ja vasemmistossa naiset on aika äänekkäitä, mutta kokoomuksessa jo naiset pois. Se voisi olla hyvä kyllä, että äänestyspäivänä Taimesi lähtisi äänestämään ja Avekki hämmentäisi munuaissoppaa siellä. Niin Taimesi kävisi äänestämään ja pääsisi sitten syömään munuaissoppaa. Joo, kyllä, voisi olla hyvä asia kyllä. Koska onhan se selkeä, että Taimesi manipuloi tuon Avekin pakko äänestää, tai sitten illalla meillä on munuaissoppaa, jos et äänestä oikein. Taimesi on Seppo nyt hiljaa. Pekka sanoi, että ohoi Kotka plus 19 aurinkoista. Hyvät on kesäilmat Kotkassakin. Kaihan nyt pitää sovinistit naiset saada persuihin. niin. Niin, miksei. Mä en ole muuten ajateltu ton takantiin, kun Seppo sanoi, että naisilta pois äänioikeus, niin persut jyräisi. Voi muuten olla näin kyllä, jos tarkemmin asiaa syvällisemmin pohtii. Ristilliset kuitenkin säilyttäisi kannatuksensa, mä luulen näin. Ja Jalliksen puolue säilys, mutta moni muu voisi kärsiä, varsinkin vihreät ja vasemmistoliitto voisi kärsiä tuossa tapauksessa. – 24 yläpeukku, kiitos. Aika hyvä määrä tullut tähän tänään. Että tuossa oli lähetystä, ennen kuin mä aloitin, oli 5 yläpeukkua. Se on mielestäni aika hyvä ennen lähetyksen alkuun. Kiitos katsojat. Nämä on aina kiva silloin tehdä, kun katsojat yläpeukuttaa, niin tietää, että näillä on tarvetta tämmöisiäkin höpöttelyille, vaikka ei näissä nyt mitään isoa sanomaa ole ja muuta, mutta kuitenkin. Mäpäs kysyn tässä yhden asian.
Katso, femakot pitäisi kieltää noin vaiskaa. Onhan se hyvä olla vastakkainasettelu. Niin, en mä oikein tiedä. Nämä on näitä ääripäitä, eihän me tässä kukaan näitä päätetä. Naiset persuina poikkeustapauksia. Puoluetta johtaa Riikka Purra, että mites Taimes tän nyt käsittäsit? Se taitaa tuo Riikka Purrakin muuten olla sovinisti. Mutta vielä täytyy pohtia tämmöinen asia, että käsittääkseni Katja on ilmoittanut olevansa Kirkkonummelta ja myöskin Riikka Purra on Kirkkonummelta. Niin johtuuko se siitä, että Katja on valinnut puolueen sillä perusteella, että puolueen johtaja on samalta paikkakunnalta? Voiko se muuten olla näin? Mehän emme tiedä tätä, mutta Katja voi kertoa, että onko tässä taustalla tämä poliittinen mantra vai onko se, että naapurin tyttöä äänestetään? Kumpihan on se oikea syy? Katso, että Pride pitäisi kieltää lailla, se on mennyt överiksi. Niin, tai mä tiedän, että Yleisradio voisi lähettää uutisoinnin vähentää, että kai nyt oikeusmarssia kuitenkin on, mä en tiedä. Se, että kun siitä vouhotetaan joka paikasta, niin sehän lisää vaan sitä niin sanotusti suosioon. Taisut Riikka Purra on poikkeuksellinen naisihmiseksi. Katja valitsi persut jo Espoossa. Kun asui Espoossa ja näin, mihin sekoiluksi homma meni. Okei, selvä, hyväksytään, että ei ole kotikylän tytön suosimista. Vaikka ei siinä mitään pahaa siinäkään. Kyllä mä aikoina itse dikkasin Joukosta ja Kostista, kun oli samalta kylältä nämä laulajat, niin mun mielestä niillä oli hyviä kappaleita. Vaikka paljon oli käännöskappaleita, mutta kuitenkin ne osas vetää ne oikealla tyylillä, että eli vielä tuo Vantaallekin asuin, niin oli vielä Jouko ja Kosti oli suosikkeja. Sitten tuli tietysti Hektorit ja nämöiset, mutta Kate on niin, ja viimeksi äänestin Keskisarjaa, koska Purra oli varmasti menossa läpi. Mä en oikein siitä Keskisarjasta tiedä, että mun mielestä se Keskisarja on vähän niin kuin, miten nyt sanoisi, että vähän hitaalla mun mielestä. En mä itse en kyllä äänestäisi Keskisarjaa. Mun mielestä silloin vähän niin kuin supliikkikyky ei ehkä ole riittävän hyvä. Mutta nämä on näitä ajatuksia. Vaikka se osaat siis asiansa esittää, mutta jollain tavalla se on vähän niin kuin, se joutuu koko ajan varomaan joka sanansa, että se kertoo mun mielestä aika paljon. Kertooko sitten, että oikeasta asioista saa puhua vai mitä? Pekka ei ole ikinä äänestänyt. No, niin. Mä olen muutaman kerran ja ei se mikään ole mikään semmoinen ylpeilyaihe kyllä. Että meikäläisellä ainakaan. Että on sekin testattu. On se hyvä käydä äänestää ja kokea sen systeemiä. Olen mä ollut siis vaalivahtimestarina, että pitää tämäkin muistaa, että en itse äänestänyt, mutta olin kuitenkin parina vuonna ollut vaalivahtimestarina. Ja siinä hommassa oikeastaan mä olen ollut aika hyvä, koska mä en itse ollut puoluesidonnainen millään tavalla, niin mä olin vaalivahtimestarina ainakin hyvin puolueeton, että se pitää paikkaansa. Mutta raskas homma oli se koko valoisa aika olla siellä vahtimassa näitä äänestäjiä.
Tai ei kai siinä muuta, piti niitä kantaa ne äänestyskopit ja tarvikkeet paikalle ja sitten vahtii, ettei tule järjestyshäiriöitä, mutta onneksi tuolla nyt ei ollut mitään. Pekka ei valita, mutta kyrsiihän se. Katsojat keskirajalla oli hyvä läpenheittäjä tuon jatkoon, en tiedä haluaako edes jatkoon tai tuohon väliin. Taisot, kiitos, mä lähden nyt. Oli mukavaa näkemisiä, se on nyt morjo. Periaatteessa mäkin voisin kyllä lähteä. Mä oon tässä jo 2,5 tuntia taas törsännyt teidän arvoista kallista aikaa. Ja Seppokin pääsee töihinsä nyt sitten. Ja onhan tässä nyt tänä aamuna tullut selväksi, että Seppo ei olekaan vihakatsoja. Mä olin täysin varma tästä jopa. Eli omalla tavalla tämä päivän lähetys on ehkä muuttanut käsitystä. Voihan se toki olla, että Seppo valehteli. Sitähän emme voi tietää, mutta sitä täytyy vielä miettiä. Eli hyvä vihakatsoja osaa myöskin valehdella, mutta uskotaan nyt Seppoa ehkä tässä kohti. Ihmiset keskisarja ihan mukava ukko ja Katja sanoi, että eipä täällä lomalla kovin kallista ole. Seppo sanoi, että joo, voi olla, että kusetti, niin aivan. Tämähän se on sitten seuraava ajatus. Mutta katsotaan ja tarkkailemme tilannetta. Mutta vielä yksi asia mä katon ennen tätä loppua. Mutta huomenna aamulla mä varmaan teen tuolle Pohjanmaa-kanavalle vielä aamulähetyksen, jos jaksaa. Niin katsotaan, tuleeko sinne jotain uutta tarinaa. Mutta kiitos kaikille ja mukavaa torstai-päivää. Älkää syökö liikaa sitä hernesoppaa, että ilmasto pelastuu.